Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa tiistaita. Onkohan mun live päällä? Nyt tossa ei näy. Tämä äsken ilmoitti mulle, että striimaus ei ole käytettävissä. Mä sain tuon kameran ja mikrofonin päälle, niin nyt se ilmoitti, että striimaus ei ole käytettävissä, mutta saimme sitten sen käyntiin. Jotain tässä YouTubessa on nyt pientä ongelmaa. Huomenta vaan Katja ja mukavaa tiistai-aamua. Ja tässä aamukahvi join normaalin ja sitten on tässä latte kotimaista karamellin makuinen. Eli Ja fretsat on kalliita. Että tuo pois tosta. Ja fretsat on sen verran kalliita, niin mä otin tää. Nämä ei ole kyllä yhtä hyviä, se on myönnettävä. Mutta hinta on jo merkittävä, melkein euron ero, niin se on merkittävä. Joo, huomenta vaan Katja ja joku kanava. Hyvää huomenta. Sä oot taas kattonut huomas Kelan lähetys. Niin joo, kylmäkahveihin on hurahtanut. Joo, mä oon näitä ruvennut juomaan. Ja syynä on se oikeastaan, että nämä on hyviä. Sitten tuossa on roheinia ja mä omalla tavalla maitokahvia siirtynyt takaisin sitten. Mutta kyllä mä tuossa aamu tuimaa join ihan normi papukahvia. Ei siinä mitään. Oliko se kesä nyt tässä? Tuntuu siltä, että ilmat on viilentynyt, niin oliko se kesä tässä? Orpo palasi lomalta eduskuntaan, niin ilmatkin viilen, niin toi kylmä ilman tullessa. En tiedä. Kylmän olosta on kyllä. Tai mä tiedä kylmä, mutta viiliä. Ehkä se oli se kesä siinä. En mä tiedä, tänä vuonna ei ole semmoisia helteitä ollut, kun siis mä muistan joskus, tässä on ollut semmoisiakin vuosia, että piti pakastimessa pitää lakana, että pystyi nukkumaan. Ei ole semmoisia helteitä ollut. Eikä oikein 30kään ollut. Poikkeuksia on jossain ollut, mutta todella viileä kesä ollut. Katja, sä oot enää tosiaan 11 celsiusta. Niin. Mites Katja nyt tämä ilmastonmuutos tähän mahtuu? Nythän ei tarkene makaa siellä Mannerheimin tielläkään, kun on näin lämmin tänne elokapinalasta. Vai tuleeko ne vasta elokuussa kapinoimaan? Joko se muuten meni se Pride-viikko? Oliko ja menikö? Ei oikein nyt missään niin tullut paljon enää telkkarissa vouhotusta siitä, että onko sekin ajatus nyt jo vähän hiipumaan päin? Se kulkuet ja muut. Et mä en omalla tavalla ei näkynyt, tai en mä nyt tietoisesti ole katsonutkaan, mutta ei samaa vouhotusta ole telkkarissa ollut kuin aikaisempina vuosina. Kai se yhden vuoteen oli juhannus yli 30 celsiusta. Joo, on niitä lämpimiä ollut kyllä. Mä muistan että se oli jo tuolla kultaisella 80-luvulla, 90-luvulla, niin piti tosiaan laittaa lakanat pakastimeen, että pystyy yöllä nukkumaan. Se niin lämmintä on ollut. Se oli silleen, kun yökin tuli, niin 2-4 oli vielä lämmin. Et niin lämmin ei ole yöllä Kanarian saarillakaan, mitä oli Suomessa joskus vuosia sitten. Mutta nyt ei ole tosiaan tarvinnut niin viilentävää puhelinta laittaa päälle ollenkaan. Et nytkin tuntuu, että vähän jalkoja palelee, kun on lyhyet kalsongit jalassa, niin tuntuu vähän siltä. Katja sanoi, oli ja meni Prideit onneksi. Joo, eikö niitä vouhotettu nyt vähän vähemmän kuin aikaisempina vuosina? Jotenkin jäi semmoinen tunnelma. Pitääkään se paikkaansa, en osaa sanoa. Mutta täytyy myöntää kyllä rehellisesti, että en ole kyllä paljon katsellut noita uutisointia ja muita, tai en kiinnittänyt huomiota. Mä oon tehnyt kaikennäköistä muuta ja telkkari on välillä ollut vaan päällä niin kuin ääntä tuomassa, että ei oikein sillä tavalla. Kanava sanoi, että ei ole muuten mullakaan ollut viilentävää puhelta tänä kesänä, just tajusin asian. Niin, eikö se ole mielenkiintoista?
Mutta hieno juttu, että tässä me ollaan nyt jalkapalloissa selvitty ja mä menin eilen nukkumaan noin 10 aikoihin. Ainakin mielsin niin, että kello oli 10. Ja sitten heräsin 6 aikoihin. Että kyllä mä niin kuin omalla tavallaan olen nyt ehkä nukkunut unirytmiin takaisin. Mites Katja, joko olet nukkunut unirytmiin takaisin vai vieläkö olet ihan pökkörössä? Eli kyllä toi jalkapallon valvominen on aika raskasta hommaa. Tuleekohan muuten yleisurheilua viikonloppuna telkkarista? Kysytäänpä ystävämme tekoälyltä. Tuleeko tulevana viikonloppuna televisiosta yleisurheilua? Kyllä, tulevana viikonloppuna 24-26. heinäkuuta 2026 Ylen kanavilta ja Yle Areenasta tulee Kalevan kisat Jyväskylästä. Joo, mikä päivä tuo 24? Onko se lauantai ja mihin aikaan ne alkaa ne kisat? Se on muuten perjantai. Ei, 24. heinäkuuta on perjantai. Kilpailut paikan päällä alkavat perjantaina kello 11.00. TV-lähetys Yle TV2 ja Yle Areena alkaa perjantaina kello 17.30 ja kestää kello 21.45 asti. Joo. Katja sanoi, täällä on kyllä ollut viilennykset päällä koirat, kun pötkyttelee auringossa, sitten tulet sisällä viileeseen. Niin. Kanava sanoi, miten täällä muuten isot sellaiset kansat. No Kalevan kisat on nyt Jyväskylässä viikonloppuna, eikö ne ole koko kansan kisat? Katja sanoi, kyllä nyt sai tosiaan kello 6 asti nukuttua. Joo. Kalevan kisat. Jyväskylässä. Kyllä mä oon ruvennut irrottaa näitä korkit. Ei näiden kanssa ei pysty juomaan kyllä näitä. Eli tämä on niinku tuhoon tuomittu systeemi. Miksei näihin tehdä jotain pahvisia korkkeja tai sitä metalliliuskaa, mikä vedetään pois? Miksi tässä pitää olla korkki? Miettikää, jos tämä olisi semmoinen perinteinen tetra, niin ei tarvitsisiko näin avata ja juoda siitä. Niin minkä takia tässä on yleensäkään tämä muovinen korkki? Jos halutaan maailma pelastaa, niin tehdään semmoinen tetra, missä ei ole korkki ollenkaan. Mutta tehdään tämmöinen muovinen härpäke ja sitten se on niin hankala käyttää, että tänne joutuu aina repiin irti siitä, niin tämähän on tupla muovi. Että huulet repee ja on vaikea juoda ja niin edespäin. Eli kyllä nämä voisi palautua niin menneisiin aikoihin, eli tetra. Ja sittenhän tietysti on mahdollisuus niitä pillejä tehdä, ja nythän on niitä pahvipillejäkin, niin miksi tässä on näin paljon muovia? Selittäkää minulle, minä en ymmärrä. Jos halutaan maailma pelastaa, niin miksi tässä on näin paljon muovia? Katja, se on niin, minäkin sitä ihmettelin, että miksi sellaisia, missä ei ole taikomin korkkia, piti tunkea korkkia, esimerkiksi maitopurkit. Niin, eikö se ole kumma juttu, ja mehupurkit. Mullakin on tuossa mehupurkki, missä on tuo korkki, niin jos maailma pelastaa muovin määrää vähentää, niin miksi niitä vartavasti sitten laitetaan? Että onko siellä joku Orpon sukulainen taas häräämässä? Se on varmaan joku poliitikon sukulaisen firma, mikä tekee näitä korkkeja, niin sen takia niitä on työnnetty. Se maailman pelastaminen on loppupeleissä, se on pelkkä juttu, vaan totuus on aina toinen. Niin kuin maailmassa nykyisin kaikki, että eihän täällä mitään puhuta niin kuin kansalaisille totta, eikä varmaan pidäkään myös sitä sanoa. Joo, mulla on vähän kyykki kipeä. Se varmaan johtuu siitä, että
nyt mä katsoin tuossa sen verran aamun telkkariin, että ne allergia-ajat on pidentynyt. Mä en tiedä, onko sekään totta, mistäpä sen tietää. Mutta mä nyt otin aamusta allergialääkkeen. Jotenkin tuntuu, että on vähän semmoista yskentuntaa. Mä en oikein tiedä, mistä mä olisin nyt flunssan saanut, kun en mä oikein missään silleen käynyt. No eihän se vaadi, kun kaupassa käyntiin tietenkään, että ainahan siellä joku röhii ja köhisee ja röhii, kun käy kaupassa, että eikä se sen kummallisempaa vaadi, mutta kuitenkin en ole mitenkään erikseen altistunut nyt millekään flunssalle, niin kyllä tuntuu vähän oudolta. Mä eikä ajattelin, että ääni on vähän röheinen, se johtuu, kun mä oon puhunut nyt niin paljon, mutta ei se varmaan siitä nyt johdu. Katja sanoi, että se oli joku EU-päätös, mutta eikö se vaan päättänyt, että korkkia saa lähteä irti, tuskin niitä kaikkiin pakotti lisää. Niin, en tiedä, niin mikä sen sitten päätöksen teki. Kerropa mulle semmoinen juttu, kun EU:ssa halutaan muovin määrää vähentää, niin miksi maitopurkkeihin ja mehutolkkeihin on kuitenkin tullut muovit korkkiin? Muovikorkkeja ei määrätty pakollisiksi, vaan valmistajat lisäsivät ne alun perin kuluttajien toiveesta kätevyyden ja tiiviyden vuoksi. EU kuitenkin sääti kertakäyttömuovidirektiivin SUP-direktiivi, jonka mukaan kaikkien Missähän sitä on kysytty kuluttajilta, että haluatko muovikorkin, että eihän kuluttajat tee tuotekehitystä kuitenkaan. Kyselyitä tehtiin markkinatutkimuksissa ja kuluttajapaneeleissa 1990- ja 2000-luvuilla. Pakkausvalmistajat hakivat niillä vastausta siihen, miksi perinteinen taittelukiinnitys koettiin vaikeaksi avata ja sulkea uudelleen. Mutta eikö tämä aika ristiriidasta maailmanpelastamisen kanssa, jos vartavasten laitetaan muovikorkkeja, mitä ei ennen ollut? Lainsäädäntö perustuu massakäyttäytymiseen yksilön huolellisuuden sijaan. Vaikka korkin kierrättäisi itse aina oikein, miljoonat irtonaiset korkit päätyvät luontoon tai jäävät pienen kokonsa vuoksi lajittelulaitosten seuloihin. Niin, mutta miksi niitä korkkeja laitetaan? Eihän tässä ole mitään järkeä. Jos maailma halutaan pelastaa, niin korkit laitetaan purkkeihin, missä ei ennen ollut muovikorkkeja. EU ei vaadi muovikorkkien lisäämistä kartonkipakkauksiin, vaan pakottaa ainoastaan pitämään muovikorkkeja. No tämähän nyt tuli selväksi, mutta mä sanoin, että tämähän vastoin sitä luonnonsuojelua, jos sellaisia muovia laitetaan paikkaan, missä sitä ennen ollut. Se on kiistaton ympäristöristiriita. Valmistajat ovat arvottaneet tässä tapauksessa kuluttajamukavuuden, pidemmän säilyvyyden ja pienemmän ruokahävikin korkkien aiheuttaman lisämuovin edelle. Joo, nuo kuluttajatutkimukset on höpö, ei multa ainakaan kukaan kysynyt, eikä täällä ketään keltä on kysytty paikalla. Markkinatutkimukset perustuvat aina pieniin otantoihin. Aivan, eli valmistajat voivat periaatteessa tehdä mitä haluavat, kun sanovat, että kuluttajat haluavat. Niin, kaupalliset edut ja myynnin kasvu ohjaavat yritysten päätöksiä, ellei laki erikseen kiellä jotain ratkaisua. Kuluttajatoiveet toimivat usein kätevänä selityksenä ja keppihevosena uusille ominaisuuksille. Aivan, samoin kuin pienempi 025 kokistölkki kuin kuluttajat bla bla bla. Täysin totta. Todellisuudessa pienemmät pakkauskoot tuovat yrityksille paremman katteen sillä tuotteen litrahinta nousee, vaikka kuluttajalle se myydään kätevänä annoskokona. No nyt ollaan tekoälyn kanssa samalla kartalla näköjään. Ehdottomasti. Ilmiö tunnetaan taloudessa nimellä kutistumisilmiö, shrinkflation, jossa kuluttaja maksaa enemmän vähemmästä. Viimein päästiin tekoälyn kanssa samalle. Me ollaan tekoälyn kanssa samaa mieltä nyt tänään. Joo, kuluttajatoiveet juuri näin. Mutta ruokahävikki, joo, sekin on naurettava juttu tuossa kohti. Et se maitohan vanhenee samanlainen, on siinä muovikorkki tai onko se muuten avattava. Siinä on päiväys.
Ei se siihen vaikuta kyllä yhtään mitään. Mutta mä teen itse niin, että mä poistan ton korkin aina tosta, niin silloin se korkki jää erikseen luontoon. Vaikka roskiin ne kai menee niin kuin ennenkin meni, mutta kuitenkin. Eli mä poistan ton korkin, kun se on niin hankala eikä siitä pysty juoda, niin mä repäsen sen irti, niin silloin sitä muovia vaan repii samalla lailla, on tonne luontoon jää. Paitsi, että siinä on nyt tupla määrä, kun siinä on tehty tuo korkki tommoseksi. Että ja mä en sitten tiedä, mikä tuo korkkien määrä luonnossa sitten ennen aikaan oli. En osaa sanoa, mutta nythän noissa käy samalla lailla ja kyllä tuo nuoriso toimii samoin, ne repii noin pois ja heittää korkin menemään, että ei se maailmaa pelastanut toikaan ratkaisu. Eli oltaisiin vaan pidetty niitä vanhanmallisia purkkeja ja pulloja ja niin edespäin. Mutta sehän oli hieno aikoinaan, limupulloissa oli se patenttikorkki. Eli siinä oli se rautalanka ja sitten se, mitä se ainetta se nyt olikin se korkki, niin sehän oli erittäin, toki siinä oli kumi toi tiiviste, mutta nehän oli semmoisia ne entisajan pullot, että niitä pidettiin sitten muuhunkin tarkoitukseen. Se oli kierrätystä parhaimmillaan. Minkä takia siitä muuten luovuttiin? Ei ainakaan, halusiko kuluttajat parempia korkkeja? Koska sehän oli tosi näppärä, kliks-loks, ja oli muuten Katja maitopulloissakin taisi olla jossain vaiheessa semmoinen patenttikorkki. Vai oliko niissä sitten semmoinen niinku alumiinifolion tyylinen korkki? Kysytään. Eikö se noin olisi luontoystävällisiä noin entisen limupullojen patenttikorkit? Kyllä useimmat vaihtoehdot, kuten polkuperäistä. Ei mä ole mitään polkuperäistä, mä puhun patenttikorkeista limupulloissa. Kyllä korkkien kiinnittäminen pulloihin vähentää muovijätteen päätymistä. Voisitko vastata kysymykseen, äläkä höpötä taas omies? Kyllä ovat. Limupullojen päästöt. En mä ole sitä kysynyt. Mä kysyin, että ne entisajan patenttikorkit, kun oli limupulloissa, limonadipulloissa. Kyllä ovat. Painava lasipullo ja keraaminen patenttikorkki rasittavat ympäristöä valmistettaessa enemmän, mutta pitkän käyttöjen ansiosta ne ovat huomattavasti luontoystävällisempiä kuin nykyiset kertakäyttö- ja muovipakkaukset. Minkä takia niistä on sitten luovuttu aikoinaan? Ne korvattiin, koska ne olivat kalliita, raskaita ja vaikeita pestä hygienisesti. Halvemmat ja kevyemmät kruunukorkit sekä kertakäyttöpakkaukset tehostivat teollista pullotusta huomattavasti. Oliko aikoinaan myös maitopulloista tämä keraaminen korkki? Ei pääsääntöisesti. Maitopulloissa käytettiin yleensä edullisempia ja kertakäyttöisiä pahvikiekkoja tai repeäviä alumiinikorkkeja mekaanisten korkkien sijaan. Sanoit, että ei pääsääntöisesti, eli niitäkin siis käytettiin kuitenkin. Pieniä eriä oli käytössä. Niitä käytettiin lähinnä 1900-luvun alussa tilakohtaisessa maidon suoramyynnistä sekä kuljetusastian kannuista, mutta teollisessa jakelussa ne olivat erittäin harvinaisia. Sana harvinainen viittaa siihen, että niitä kuitenkin on ollut. Piti paikkansa. Mekaanisia korkkeja käytettiin varhaisvaiheessa pienimuotoisesti, ennen kuin halvemmat kertakäyttökorkit yleistyivät. Oliko tuo limupulloissakin siirtyminen tuosta korkista niin normikorkkiin? Kyllä oli. Niin, oliko se myöskin kuluttajien halusta, mikä tehtiin? Oliko tämmöinen tutkimus? Ei ollut.
Muutos tehtiin teollisuuden ehdoilla tuotannon tehostamiseksi ja kustannusten säästämiseksi, ei kuluttajatutkimusten tai kuluttajien toiveiden vuoksi. Mutta perusteltiinko sitä myöskin kuluttajien toiveilla? Kyllä perusteltiin. Mainonnassa ja viestinnässä korostettiin kruunukorkin tuomaa parempaa hygieniaa, helpompaa avaamista ja varmaa tiivyyttä kuluttajan eduksi. No tulihan se sieltä taas. Markkinointi osasi silloinkin kääntää valmistajan säästöt kuluttajan hyödyksi. Eli tekoälykin se myönsi, eka se väitti muuta, mutta sitten se myönsi, että näinhän se oli. Eli aina ne kuluttajat tekee nämä päätökset. Aina päin persettä menee kaikki. Kysytään vielä yksi juttu. Huomenta vaan erittäin hyvin sanottu Google. Mites kun ihmiset ovat siirtymässä sähköautoihin, niin onko sekin kuluttajien halu siirtyä sähköisiin autoihin? Siirtymä sähköautoihin johtuu sekä kuluttajien omasta halusta että ulkoisesta ohjauksesta. Kuluttajia houkuttelevat eri... Joo, mutta onko tässä haastateltu kuluttajia, että ne haluaisi enemmän sähköautoja? En voi käyttää Google Workspacea. En ole pyytänyt mitään Google Workspacea käyttämään. Pahoittelut sekaannuksesta. Kyllä, kuluttajia on haastateltu ja tutkittu aiheesta runsaasti. Kyselytutkimusten mukaan kuluttajien mielipiteet jakautuvat. Onko myöskin tämä käteisestä rahasta luopuminen kuluttajien halu? Ei täysin. Suomalaisten kuluttajien enemmistö haluaa digitaalisten maksutapojen rinnalla säilyttää käteisen. Kyselytutkimusten, kuten Suomen Pankin ja Kuluttajaliiton mukaan valtaosa kansalaisista pitää käteisen säilyttämistä tärkeänä. Entäs kahvilas maksaminen, onko kuluttajien halu maksaa kortilla enemmän kuin rahalla? Kyllä, pienissä päivittäisissä ostoksissa, kuten kahvilassa, kortti ja mobiilimaksu ovat nimenomaan kuluttajien enemmistön oma toive. Missähän sitä toivetta on kysytty? Tätä toivetta ja ihmisten maksutapaliikkeitä selvitetään säännöllisesti useissa eri kyselyissä ja tilastoissa. 1. Suomen Pankin kuluttajakyselyt. Suomen Pankki tekee vuosittain Joo, toi ihan naurettavaa, että ei normaali ihminen vastaa mihinkään Suomen Pankin kyselyihin. Se on ymmärrettävä tunne, sillä monet viralliset kyselyt tuntiutuvat etäisiltä. Suomen Pankin ja EKP:n tutkimukset toteutetaan kuitenkin riippumattomien tutkimusyhtiöiden. Kuinka monta ihmistä oikeasti vastaa noihin taloustutkimuksiin? Ei mulla ainakaan ikinä kysytty yhtään mitään. Maksutapatutkimuksissa ja kuluttajakyselyissä vastaajamäärät ovat yleensä 1000–2000 ihmistä. Joo, se on mitätön määrä. Otoskoko on tilastollisesti riittävä Joo, noinkin voi olla, että se on tilastollista, mutta jos ne tutkimukset tehdään määrätyssä paikassa. Tutkimusyhtiöt pyrkivät estämään. Toi pyrkimät-sana on niin typerä kanssa, pyrkivät. Se on totta, tilastotiede ja käsite pyrkimys kuulostavat usein kaukaiselta jargonilta. Käytännössä se tarkoittaa vain yritystä välttää virheitä, mutta arjessa ihmisten kokemukset vaihtelevat silti paljon. Se on vähän sama, jos Tampereen kysyy 2000 ihmiset, että menetkö junaan mieluummin rautatieasemalta vai Kalevan Prismasta, niin suurin osa vastaa, että rautatieasemalta. Täysin totta. Kysymyksen asettelu ja paikka voivat ohjata tulosta rajusti. Jos vaihtoehdot tai tilanne ovat valmiiksi kallellaan yhteen suuntaan, tutkimus antaa juuri sellaisen vastauksen kuin tilaaja haluaa. Juu, tätä mä juuri hainkin tässä. Täsmälleen, huono tutkimusasetelma vääristää tulokset nopeasti. Se selittää hyvin, miksi viralliset luvut ja ihmisten oma arki tuntuvat usein sotivan keskenään. Joo.
Mitäs erittäin hyvin, kun se haluaa Espanjasta siirtyä pois käteistä, nimittäin käyttää käteistä kaikkeen, mihin voivat. Joo, se on totta. Itse ollut Espanjassa, käteinen raha siellä kyllä, katsotaan, kysytäänpä. Tämmöinen kysymys, että haluaako espanjalaiset tutkimusten mukaan siirtyä pois käteisestä rahasta? Eivät halua. Espanjan keskuspankin Banco de Espana tutkimusten mukaan valtaosa espanjalaisista suosii yhä käteistä arjen maksuvälineenä, eikä digitaalisella eurolla tai käteisestä luopumisella ole laajaa kannatusta. Näin mäkin ajattelin, kun olen Espanjassa käynyt, että siellä käteinen raha on siellä paras. Käteinen pitää siellä puolensa erityisesti pienissä ostoksissa, kulttuurisista syistä ja turvallisuuden tunteen vuoksi. Lainsäädäntökin velvoittaa kaupat hyväksymään käteisen. No eikö ne velvoita Suomessakin hyväksymään käteisen kaupat nyt ainakin? Suomessa laki ei velvoita kaikkia yksityisiä kauppoja hyväksymään käteistä, vaan yrityksellä on sopimusvapaus päättää hyväksymistään maksutavoista. Edellytyksenä on kuitenkin, että käteisen kelpaamattomuudesta ilmoitetaan asiakkaalle selkeästi ennen ostopäätöstä. No sehän ilmenee kassalla, kun ei ole rahaa, jos on rahaa vaan, niin sehän aika selkeästi silloin ostopäätöstä ei tule. Yrityksen pitää ilmoittaa käteiskiellosta ennen kuin asiakas valitsee tuotteet esimerkiksi oveen tai kassalle laitetulla selvällä merkinnällä. Jos asiasta kerrotaan vasta maksuvaiheessa, kauppa ei voi kieltäytyä ottamasta käteistä vastaan. No mites kahvilassa, kun se tiski alkaa sieltä oven suusta ja menee kassalle, niin eihän asiakas mene ensin kassalle katsomaan, mitä siellä lukee, vaan aloittaa ottaa tavaroita. Jos merkintää ei ole näkyvillä jo ennen jonotusta ja tuotteiden ottamista, kuten ulko-ovessa, asiakkaalla on oikeus maksaa valitsemansa tuotteet käteisellä. Joo, tätä mä hain. Monissa kahviloissa on, että se tiski alkaa siellä kauempaa ja sitten kassalla lukee vain käteistä, niin silloinhan tuotteita ei tarvitse ottaa siitä. Juuri niin. Jos ilmoitus on vain kassalla eikä sitä voi nähdä ennen tuotteiden valintaa, yritys ei voi kieltäytyä käteisestä tai vaatia asiakasta maksamaan valitsemiaan tuotteita muulla tavoin. No tämähän täytyy ottaa testiin tämä asia. Raportoi ihmeessä kuluttajaneuvontaan, jos törmäät tilanteeseen, jossa käteistä ei huolita puutteellisen ilmoittelun vuoksi. Noin, tämmöinen juttu tässä tuli nyt. Hyvänä, jossain tosiaan kun matkustelee ja niin meet jonnekin kahvioonkin ja siellä on se tiski ja on jonoja ja muuta, jos otat siitä tavaroita, niin sitten tulee meille kelpaa vain käteinen, niin sehän on väärin. Ja silloinhan ei voi maksaa, jos ei siis meille vain korttimaksu lukee siellä. Niin eihän sitä pysty maksamaan silloin sitä tuotetta. Kuuko sä olet pari kertaa nyt ihan lähiaikoina käynyt, että myyjällä menee aikas kauan, että osaa laskea paljon kantaa vaihtorahaa, vaikka se näkyy siinä näytössäkin. Otappa Kuuko huomioon, siellä kaupoissa on niin sanottuja kesähessuja nyt töissä, niin nehän on hirveän tarkkoja nyt, ettei ne tee virheitä. Varsinkin naiset on hirveän tarkkoja. Naisilla on kauhea juttu, että ne ei halua tehdä millään virheitä, ne pelkää virheitä, niin se aiheuttaa sitten tämmöistä. Mutta se on ymmärrettävä, jos on uudessa työpaikassa tai uusi ala, niin ollaan varovaisia, eikä se. Ja mihin sulla on niin kiire, Kuuko, hei? Jos aamu 9 olet sitä kaljaa kinuamassa, niin älä hosu siellä. Ei se nyt niin jano sullakaan ole, että et kerkeä vaihtorahoja odotella. Katsotaan vähän kuin se Ylen tutkimus, missä tuloksena oli, että he ovat luotettava media, onko se tehty heidän työpaikkakyselynä. Mutta siinä olisi voinut tulla kahtia eri vastaukset siinä, jos olisi työpaikalla kysynyt. Katja sanoi, että Espanjassa oli rikollista porukkaa, ne liikuttelee vain käteistä. Kyllä sitä on Suomessakin. Kyllä sitä on Suomessakin. Meillä on paljon tuomittuja muun muassa verorikoksista, jotka käyttää käteistä Suomessakin.
Mutta ne menee semmoisessa paikkoon, missä se käy se käteinen. Kanavat Kuuko, toi on ihan totta. On myös huomannut, että saman alitajuisesti, nyt kun sanoit ääneen, se on se. Kuukoset naismyyjät vielä ymmärrän, kun ollaan niin komeita, että niillä menee pasmaat sekaan. Jumalauta, nyt on Kuuko itsetunto koholla aamusta kyllä. Joo, näin se on kesähessui Kuuko. Pitää nyt muistaa olla armelias, koska niillä on alkava työura varmaan voi olla ja ekaa kertaa töissä. Johan sanoi, että kyllä kaikissa kaupoissa Suomessa piti saada maksaa käteen. En voi ymmärtää, että kauppoja missä vain korttimaksu. Niin se piti olla kai ajatuksena, mutta silloin kannattaa Johan jättää ne kaupat väliin. Kyllä mä uskon, että näissä kyläkaupoissa voi vielä käteisellä maksaa. Mutta en toki tiedä. Niin no joo, mitkä on kyläkauppa? Onko Sale kyläkauppa? No onko K-kauppa kyläkauppa? No niin. Seppo sanoi, että onko varmasti rento? Kyllä tämä aika rento on tänään. Eikö ainahan Seppo tämä on rento lähetys? Olit sinä paikalla tai et ei se vaikuta rentouteen. Rentous on Seppo katsojan silmässä. Annapa puhelinta vähän, tässä vielä latinkin sama. Joo, en tiedä minkä takia tämä vähän temppuilee välillä tämä tietokone tässä, mutta. Arikolla on tänään tärkeä tapa, niin voi olla, että minusta tulee kaupungin asukas. No etkö sä ole Oulun kaupungin asukas? Kanava sanoi, että oravan nahat takaisin. Joo. Mä muuten katsoin tuossa Pohjanmaa käsitettä, niin se on ollut aika laaja alue. Se on mennyt Kemiin asti aikoinaan tämä Pohjanmaa. Ja se on tarkoittanut lähinnä Perämeren pohjukkaa, eli Pohjanmaa, pohjoinen. Aika hauska. Seppo, siis kuinka pitkä live-tauko tulos? En tiedä, Seppo, sen näkee sitten. Sen näkee. Ai Arikorvo saattaa kantakaupunkiin, isolle kirkolle Arikorvo. Jumala, mitenhän sä selviät siellä kuule, hippien seassa? Sä oot nyt saanut asua vähän siellä niin kuin laitakaupungin puolella, niin sivistyksen pariin, niin se on kauhea kulttuurisokkihan se tietysti on. Kyllä sut Arikorvo nyt ryöstetään ja raiskataan siihen monta kertaa, kun menet sinne keskustaan. Ai sä oot sieltä lähtösi, joo okei. Okay. No sit sua ei raiskata, sut vaan ryöstetään. Joo. Mutta Seppo, eipä näistä tiedä, kato kun ei se nyt, no 8 sekunnista eteenpäin, sanotaan nyt näin, niin ei ainakaan tule valehdeltu. Että. Sanotaan Seppo, että live-tauko on yli 8 sekuntia, sen mä kyllä lupaan. Joo. Ouluhan on sinänsä kyllä ihan hyvä kaupunki. Vielä kun ratikka sinne tulisi, niin sehän olisi ihan ok. Hyvät palveluthan on siellä kyllä. Ouluhan on näitä moi Tatteus. Ouluhan on periaatteessa näitä Suomen suurkaupunkia kuitenkin, jos Suomen mittakaavassa miettii. Ja keskeisiä kaupunkia monella tavalla. Tatteus kysyi, mitäs mies? Eipä tässä ihmeitä, eipä tässä kesää vietellään ja ihmetellään, kun on kylmä. Mitäpä tässä muuta. Oi. Jos sai sitten se taas tänään kuntosalille, niin siinä olisi taas yhdelle miehelle hommaa ihan riittävästi.
Mutta mulla on nyt kaikennäköistä muutakin puuhaa tuossa aina, että kun joku sanoo, että ei ole aikaa kuntossa, niin se pitää omalla tavalla paikkaansa. Ei se johdu siitä, että ei sitä aikaa olisi, vaan se johtuu siitä, että ei ole semmoista mielenkiintoa tai ei hontsita, niin kuin lovisalaiset sanoo, että ei hontsita. Niin se on näin, että joskus vaan on semmoisia päiviä, että ei vaan huvita, vaikka kyllä sitä aikaa aina se tunti löytyy päivässä, että ei siinä mitään. Mä oon yrittänyt katsoa noita veteraanikisoja, mutta nyt ei ole osunut kyllä kohille oikein mikään. Että ei ole oikein ei ole semmoista oikein, että viittis lähteä punnertaa. Ensi vuodelle täytyy mun homma se paino, että painohoitokisoja tuntuu olevan aika monta vuoden aikana, niin täytyy sitä kokeilla. En tiedä paljon lentää paino kyllä. Sillä kyllä saisi sen 15 metriä painolla, niin se olisi aika hyvä tulos, mutta se on kovan työn takana kyllä. Mä en osaa mennä pyörähtää. Se on ihan tuhoon tuomittuja ne pyörähdykset kyllä. Onko Sari Korva muuten vielä onnellinen? Mun mielestä oli hienosti sanottu tuossa pari päivää sitten, että sä oot onnellinen. Vieläkö sä olet onnellinen vai miten on käynyt? Pysyvä onnellisuus on monen tavoite tietysti. Kai Seppo nyt yläpeukun sit laitoit, kun läjään live-tauollekin. Harikolla sä oot toki onnellinen. No se on hyvä. Se on hyvä. Se on mun mielestä oikeastaan aika hieno juttu. Niin ai Seppo on laittanut yläpeukku vaikka jää tauolle. Mikä Seppo? Seppo taas on pahalla tuulella. Aina toi Seppo on pahalla. Joo, mutta koitapa Tarikorvasta mallia ja rupea onnelliseksi, Seppo. Se on paljon kivempaa kuin olla aina paha kärttysellä tuulella. Mulla on vähän sama, että mä oon kyllä melkein aina iloisella tuulella. Että nykyisin kun mä potkin tuota varvastakin, niin mä en sano kiroille enää. Mä sanon vaan, että jaha, tällä kertaa tämmöistä taas ja niin edespäin. Ja väliin tuossa kun mä tein jotain, niin kolahti otsaan, niin mä sanoin, että jaha, tämmöinen tapaus. Ja nuorempana olisin kirjannut kaikki kirjasanat, mitä osaan, niin olisi tullut suurin piirtein. Maailma muuttuu. Maailma muuttuu kyllä. Autosta jos peruutuskamera ei toimi, vaan totesin, että jaa, ei sitten ollut peruutuskameraa. Nuorempana olisi kirottu ja manattu joka suuntaan. Näin se vaan on. Maailma muuttuu. Tai en tiedä, muuttuuko ihminen. Se voi olla näinkin. Vanhemmiten sitä ymmärtää, että se positiivinen asenne on se parempi asenne kuitenkin. Suomi on vähän semmoinen maa, että täällä, niin kun, jos ihminen hymyilee ja onnellinen, niin se on kateuden aihe. Se on suurin kateuden aihe. Koska mä muistan joskuskin, mä sanoin, että joku on mulle kateellinen, siitä joku sanoo, että mistä on kateellinen. Mä mietin itsekin, mistä. Mulla ei ole rahaa, mä en ole mikään erityisen komea, en ole erityisen hyvässä kunnossa ja niin edespäin. Lista on pitkä. Mutta minä olen onnellinen, tai ainakin sen näköinen, niin se on siitä, ollaan kateellisia. Se on se pahin, mitä voit tehdä Suomessa, olla onnellinen. Ja Arikorva on nyt onnellinen, se voi olla, että Arikorvakin saa sitten kateellisia katseita ja muuta. Arikorva voi tietysti kahvitolpalla sanoa, että emme nyt niin onnellinen ole. Vähän onnellinen vaan, vähän vaan onnellinen. Niin sitten taksitolpan suharit sanoo, että jaa, et sä ollutkaan niin onnellinen. Joo, no ei sit mitään. Se on kyllä mielenkiintoista, että Suomessa ei saa onnellinen. Mä kerroin viimeiskin lähetyksessä, että jos kävelet kadulle ja joku tulee vastaan ja hymyilee ilman syytä, niin sitä ensimmäinen ajatus, että toi on joku hullu kyllä, toi mikä tuli vastaan, kun se hymyili tuossa kävelessä. Ja koulussa sanottiin, jos hymyilee, että oot sä vähän onnellinen. Jouni kysyi, että onko onnellisuuden vastakohta onneton. Niin, no se on taas sitten vähän laajempi kysymys. Onko onnellisuuden vastakohta onneton? En osaa tuohon äkkipäätä kyllä sanoa, että miten tuohon pitäisi sanoa. En osaa sanoa, miten tuohon pitäisi sanoa.
jokuhan voi olla onnellinen siitä, että se pääsee manaamaan muita ihmisiä. Jokuhan saa onnea siitäkin, että haukkuu muita ja manaa. Sekin voi olla, mutta Ari Korva sanoi, että ei puutu kuin onnen jakaja. Tarkoitat Ari Korva sitä vanhaa laulua onnestain on puolet sinun. Niin mietipä Ari Korva, kun sä olet nyt onnellinen, jos sä jaat siitä jollekin toiselle puolen, niin sit sä olet enää puoliksi onnellinen, Ari Korva. Eli siinä on onni silloin menetetty. Se on eri asia, jos sä olisit parisuhteessa tällä hetkellä ja ilmoittaisit olevasi onnellinen, niin silloinhan tilanne olisi täydellinen. Mutta nyt kun sä oot ennen parisuhdetta onnellinen, niin sitten tulee parisuhde siihen, niin se jakautuu se onni. Onnestaan on puolet sinun. Niin se on menetetty se onni, sun pitää sitten rakentaa se uudestaan. Se voi olla vaikea tehtävä. Erittäin hyvin sanottu, että toi on muuten hyvä pohdinta, runnari. Niin. Ari Korva ei ole kitsas sen onnen suhteen. niin. Mutta tämä on mielenkiintoista, Ari Korva. Jos yksin pääsee onneen, niin kannattaako sitä onnea jakaa? Mutta jos parisuhteessa pääsee onneen, niin sittenhän se on hyvä tilanne. Eli periaatteessa sun pitäisi Ari Korva olla vain puoliksi onnellinen, niin sitten sä olisit hyvässä tilanteessa, kun sä löydät siihen toisen puoliksi onnellisen ja sitten se yhdistätte voimanen, niin te olette yhdessä onnellisia. Eli voitaisiinko me määrittää Ari Korva sut puoliksi onnelliseksi, niin sitten me saataisiin tämäkin niinku kirjoihin ja kansiin ja kannet kiinni. Eli sä oot vasta tällä hetkellä puoliksi onnellinen, niin silloin sulla jää avoimeksi tämä toinen puoli. Mutta ollutko yrittäkää ihmiset hakeutua sieltä, olette onnellisia, kun ei turhia murehdi. Ja mun mielestä varsinkin ei murehdi toisten asioita, että ei kannata ottaa toisten syntilistaa itselleen. Ari Korva ei ole onnen kukkuloilla vielä. no niin. Olet se 0,75% onnellinen vai? Ei kun 75%, ei laita nollaa siihen nyt. 75% onnellinen vai vartti onnellinen vai puoliksi onnellinen? Mitä tarkoittaa edes onnen kukkula? Ari Korvan tasamaan tallaaja. Mitä nyt tarkoittaa sitten edes onnen kukkulat? En tiedä kyllä. Mitä siellä? Eikö entisaikaan hautausmaat tehty kukkuloille? Ja myöskin sitten puolustettiin yhteiskuntaa kukkuloilla, niin voiko niitä kutsua onnen kukkuloiksi? En tiedä. Se tuntuu vähän tuuliselta paikalle, onnen kukkulat, Ari Korva. Jos sä pääset onnen kukkuloille, se on tuulinen paikka. Pitäisikö sun sanoa kuitenkaan, että et ole vielä onnen lehdossa? Eli jollain tavalla se lehto kuvastaa enemmän semmoista niin kuin, sanotaanko rauhaisaa paikkaa. Onnen lehto. Onnen kukkulat kuulostaa kyllä tuuliselta paikalta. Se on kyllä totta muuten, kun miettii tätä oikein niin kuin ajallisesti, tai siis niin kuin ihan oikeasti miettii, niin koulussa tosiaan, jos hymyili, niin sanottiin, että oot sä vähän onnellinen. Mikä helvetin sanonta se on, olet sä vähän onnellinen. Niin onnellisuus kuvataan, jos turhaa hymyilet tai olet iloinen, niin kutsutaan mielenterveysongelmaiseksi. Ja se on mun mielestä outoa sekin kyllä. Mikähän tässä suomalaisessa luonteessa muuten on, että ajatusmaailma on tämmöinen. Ja olihan se entisaikaan pikkukylissä, jos siellä on joku semmoinen vanha ukko tai akka, joka puhui paljon ja oli iloinen ja jutteli kaikkien kanssa, niin sitä ei kutsuttu iloiseksi ihmiseksi, vaan sitä kutsuttiin kylähulluksi. Eli aika mielenkiintoista. Morjesta vaan, Helena, onhan sanonta, kel onni on se onnen kätkeköön. Kyllä vaan, se kuvastaa hyvin tätä suomalaista luonnetta, että ei saa olla onnellinen.
Joo, se on varmaan mikä eniten aiheuttaa juuri sitä kateutta, kun me puhutaan aina, että suomalainen maksaa 100, ettei naapuri saa 50, niin se voi olla myöskin se auto, jos naapuri ostaa auton, niin naapuri pelkää, että siitä tulee onnellinen. Vaikka autohan pelkkä kuluerä, mutta kuitenkin. Erittäin hyvin kirkot rakennettiin aina paikkakunnan korkeammalle kohdalle, jotta näkyisi laajalla alueelle. Niin tarkoitatko se, että se olisi sitten se onnen kukkulat, mutta siellä oli hautausmaa myöskin. Tuopponen sanoi, että meidän koulussa myös se oli pahin haukkumasana, niin että ootko sä vähän onnellinen. Ja mietipä, mä oon ollut koulussa jo 60-luvulla ja silloinkin sanottiin. Tai oikeastaan vielä silloin, ehkä, no joo, 60-luvulla, niin Helsingin maalaiskunnan koulussa, niin siellä jo sanottiin, että oot sä vähän onnellinen. Mä en muista, sanottiinko kansakoulussa, ei se ehkä siihen murteeseen niin mennyt, joo. Mutta hymyillä ei saa ilman syytä, hei. Ja sitten kun me mietitään, mitä syitä on hymyillä, niin sitähän ei voi kertoa, koska se, kellä onni on se onnen kätkekö. Sen takia me mökötetään. Ja suomalaisilla on paha neuroosi, että jos me mennään hissiin, niin siellä ei varsinkaan saa puhua mitään. Eli pitää katsoa maahan, kun menee hissiin. Eli ei missään tapauksessa, jumalauta, jos menet tuntemattoman kanssa ja rupeat hississä hymyilemään. Se katsoo heti, että mikä helvetin hullu ja menee vähän kauemmaksi ja miettii, että onkohan tuo homppeli tai joku muu, mikä hän mahtaa olla. Niin sarjamurhaaja hymyilee hississä, jumalauta, ilman mitään syytä. Ja meillä on hisseihin pantu peilit ja onko se sen takia, että voi hississä kääntyä poispäin, mutta peilistä näkee, ettei toinen perkele vaan vahingossakaan hymyile siellä hississä. Että pystyy olemaan varuillaan. Eli jos suomalainen menee hissiin ja se kääntyy peiliin kohti, että se näkee toisen suomalaisen peilin kautta, se tarkkailee, hymyykö se. Jos se mököttää, niin sitä ei koeta uhkaksi, jos se on siellä mököttää hississä. Mutta jos helvetti hymyilee, niin saa olla kyllä varuilla. Oi helvetti, hissineuroosi. Ari Korvalla ei voi olla hissineuroosi, kun eihän tuolla Haapavedellä olisi vielä keksitty hissiä, että siinä on vielä pitkä matka, mutta mutta Ari muuttaa keskustaa, siellä saattaa joku hissi ollakin. Hissineuroosi. Kyllä senkin huomaa Suomessa, jossa mä en muista, onko ulkomailla äkkipäätä, ei ainakaan Espanjassa ollut tuossa asemalla hississä. Ja mä en muista, oliko mä nyt hirveästi siellä hississä mennyt, niin ei taida olla ulkomailla hisseissä. Kun sä menet hissiin, niin Suomessahan on semmoinen nappi, että sä voit painaa ovet kiinni hississä. Noissa muissa maissa on se menee automaattisesti kiinni, kun se lähtee, mutta Suomessa on semmoinen erillinen nappi, mistä sä voit painaa ovet kiinni. Ja siinä on kai ajatus se, että jos sä näet, että joku toinen meinaa tulla hissiin, äkkiä painat oven kiinni, ettei vaan kerkee hissiin. Ettei saatana tule samaa hissiin ja hyvä sykys vielä hymyilee sulle. Jumalauta paatina. Korvaari sanoi, että Haukipudas eilen Haapavesi. Joo, en tiedä, onko Haapavedellä yhtään hissiä. Tarvitaanko siellä hissejä? Olen ihan ajeluvideon tehnyt Haapavedeltä, mutta en mä nyt nähnyt, onko se niin korkeita taloja, että hissiä tarvitaan. Voihan siellä nyt jossain olla hissi tietysti. Mutta joo, mitäs mieltä olette tästä hissineurosista, että suomalaisissa hisseissä on nappi, mistä voi ovet laittaa kiinni. Jos käytävällä näet, että joku toinen tulee äkkiä nappiin painaa, että pääsee yksin menee hissiin. Ja jossain vaiheessa oli tämä kimppakyyti-ajatus autoillakin Suomessa, ja se on tuhoon tuomittu. Ai sulla oli eilen Kalajoki. Tiedätkö missä sä oot edes ollut eilen? Onko Ari Korvalle käynyt nyt niin, että sä heitelet tikkaa
karttaa, että missä sä oot eilen ollut, että muistikuvat on aika hatarat. Siltä tämä alkaa vähän vaikuttaa. Tähän täytyisi Petri Hourulan raportti saada ehdottomasti aamulla. Kanavassa mielipidehissin euroista kaikki hissit, että hyvä kure ylös asti. Katja sanoo, niin eihän sitä nyt samaa hissiin saa tunkea. Niin. Minkähän takia niissä lukee sitten, että 6 hengen hissi? Mutta mä oon käynyt Kruunuhaassa semmoisessa, aikoinaan vei tavaraan, semmoinen hissi, mihin mahtui just yksi henkilö, jos oli joku vähänkin tavaraa mukana Kruunuhaassa. Siellä oli varmaan Suomen pienin hissi, tommoinen henkilöhissi, niin se oli kyllä 1 hengen hissi. Et siinä ei ollut pelkoa, että joku toinen ehtii tulemaan hissiin. Arikorva päivät menee sekaisin. Joo. Yleensä tuppailee Arikorva niin, että työt menee sekaisin ihmisille eikä päivät, mutta jokainen tavallaan. En toki osaa muuta tuohon sanoa. Pääasia, että olet onnellinen. Se on se ykköspointti. On toi muuten hauskaa. Olette sitten huomannut ulkomailla missään tuommoista nappia, mistä hissin saa suljettua ovet muuta kuin Suomessa? Onko semmoista ulkomailla? Mä en muista kyllä, että mä olisin nähnyt semmoista missään, mutta onhan se mahdollisesti jossain on, mutta outo juttu kyllä. Katsotaan, sitten on hissi, joka lähtee ekasta kerroksesta, eli ei katutasosta. Sellaiseen ei voi liikuntarajoitteiset muuttaa. Niin. Ei entisaikaan varmaan ollut semmoista ajatusta. Onhan niitä 4 kerrostakin, missä ei ole hissiä, että ei voi liikuntarajoitteinen muuttaa sinne. Mutta en tiedä sitten. Sekin voi olla, Katja, semmoinen, että se on jälkikäteen asennettu hissi, ettei ole alkuperäinen ollut. Kanavassa tosi harvoin kulje hissillä, mutta vaan siksi, koska en tykkää ajatuksesta jumitua yksin maailman pienimpää hissiin. Kruunuhakaan, hei, kanava, käypä tutustumassa Kruunuhaan hisseihin, niin siellä voi tulla yllätyksenä, miten pieni se hissi voi olla. Sitten siinä on vielä se rautaverkko siinä pikkuhississä. Eli kun sä kävelet siihen pieneen hissiin, niin sun täytyy taistella, että pääset ympäri, että saat sen oven kiinni ja sitten sen rautajutun siihen eteen, metallioven. Mutta ei sinnekään kyllä invalidit mahdu, että mummot voi, tiukkaa tekee mummoillakin kyllä. Mutta saa sillä nyt jonkun verran tavaraa, jos tyhjänä ajaa, niin vietyä, ei kai siinä mitään. Kauppakassit panee erikseen ja itse menee kävelleen. Kanavassa kaverin kanssa menisi ihan hyvin esimerkiksi Ritva Valkaman kanssa hississä. Tuoppanen sanoi, että ennen oli pakko jutella hissipoikien kanssa ainakin mihin kerrokseen meni. Niin Stockmannilla joo. Katja sanoi, että joo, ne rautaovelliset on aika moisia, kävelenkin kerkee nopeammin. Kuinka monta kertaa, Katja, kun meet hissiin, niin olet painanut nappia, että se sulkee ne ovet? Kuinka usein olet tehnyt tämän, vai teetkö ihan päivittäin? On se kyllä mielenkiintoista, että mä muistan entisaikaa hississä, niin oli semmoinen juttu, että kun ihmiset meni hissiin, jos näki, että joku oli tulossa, niin pidettiin ovea auki, että sekin pääsee hissiin, mutta nykyhississä on nappi, mistä saa hissin ovet kiinni ennen kuin kukaan kerkee muu tulee hissiin. Että kyllä maailma on siinäkin muuttunut. Mutta mä muistan, se on 70-luvulla, kun esimerkiksi nuo Malminiitystä tuli hissit, niin mehän käytiin nuoret kollit repimässä aina. Se oli kiva, kun joku meni hissiin ja sitten revitti ovesta, niin se hissi jäi kerroksen väliin. Että oli hauskaa. Katsotaan, onkohan mä edes sellaisessa hississä ollut, missä voi ovet painaa kiinni. Kyllä niitä Suomessa on melkein joka paikassa. Että sä teet sen automaattisesti. Sä menet hissiin, mä oon yksin täällä ja painat ovet kiinni. Sä et edes ajattele sitä, että
niin sä käytät sitä suljin nappia. Toki en ole 70-luvun taloissa olevissa hisseissä ole, mutta kyllä näissä uudemmissa on. Mutta tosiaan jo aikoinaan kerrostaloissa käytiin repiä sitä ovea, niin hissi pysähtyi kerrosten väliin. Et se oli hauskaa. Sitten se oli siinä jonkun aikaa, sitten se jatkoi matkaa. Oven rynkytystä. Olen mä itsekin ollut hississä, kun joku on repinut ovea siellä, niin jäänyt kerrosten väliin. Ne on kyllä, on se aika rasittava, jos on vähän vessahätä tai muuta. Hissi kammosellehan se on kova juttu, jos meet hissiin. Ja Katja sanoi, että joo, muistan tuon oven räpimisen. Joo, kyllä. Sehän oli aika vaarallisia entisajan hissit kyllä, oikeasti. Mä muistan esimerkiksi semmoisen jutun, kun niissä oli se ylhäällä se juttu, mistä se ovi niin kuin aukesi, niin sinne sai pantua jonkun esineen, että se niin hissi ei reagoinut siihen, että ovi on niin auki, niin jotkut kävi rohkeimmat jopa siellä hissin katolla, kun hissi meni. Eli on se ollut aikamoista, että kyllä tämä nuoret ihmiset kyllä ottaa riskejä kaiken näköistä. Joo, ei voi suositella. Että siinä sai tosiaan tehtyä niin, että se ovi aukesi, vaikka hissi liikkuu. Nykyään hisseissä, no kai en tiedä saako niissä enää, mutta se olisi vähän erilainen systeemi silloin 70-luvun hissit. Silloinhan niitä varmaan alkoi yleistymäänkin vasta, kun tuli tämä maaltapako laman jälkeen 70-luvulla, että tuli näitä kerrostaloalueita paljon. Kanavasta oli joskus muksuna töikseni hissiasentajan repsikkana, mielenkiintoinen duuni, mutta kyllä siellä meinasi alkoholiongelmat olla. Miten se on mahdollista? Eikö siellä pidä olla skarppina, kun ähellät menemään? Katja sanoi, että ei kyllä ihan heti tulisi mieleen mennä hissin katolle. Niin, mutta kyllä entisajan nuoret kaikkea ne testasi. Kaikkea sitä piti testata. Nykyään ihmiset nuoret ottaa riskejä tuolla tietokoneella. Pelataan jotain pelejä ja siellä otetaan riskiä, mutta ennen niitä tehtiin oikeassa elämässä. Enkä sano missään tapauksessa, että se oli hyvä asia. Kyllä miettii, miten paljon vaaratilanteita oli entisaikaa pentuna. Niin kyllä niitä riitti. Ja se oli yksi, kun niiden bussien perässä mentiin liukkaalla. Sitäkin tuli tehtyä. Niin kyllä, no joo, nythän menee lehtiin, kun joku roikkuu bussin perässä, mutta silloin ei niistä kirjoitettu mihinkään lehtiin. Kuski, jos huomasi, niin se ajoi pois ja niin edespäin. Mutta nythän pääsee TikTokiin ja uutisiin, jos roikkuu bussin perässä, mutta entisaikaa ei päässyt. Tai joutunut, miten se nyt ottaa. Katja sanoi, että silloin Venäjän olympialaisissa oli se hissi, missä ovi aukesi, vaikka hissi ei ollut edes siinä kerroksessa. Aika hurjaa, jos ajatuksissa vaan astuisi ovesta. Joo. No pikahissiksi tuli sitten Katja. Hitaalla hissillä tulee ylös ja pikahissillä alas, että näinhän se menee. Mä oon joskus nähnyt unta vielä myöhempikin aikoina, semmoista unta, no nyt en ole vuosiin nähnyt, mutta semmoista unta, että mä olen hississä ja se menee ylöspäin. Se ei pysähdykään 6. kerroksessa, vaan se jatkaa ylöspäin siitä vielä vaikka kuinka kauan. Eli tämmöinen uni on ollut todella monta kertaa, että hissi menee niin kuin liian ylös. Onko teillä kellään muulla ollut tämmöistä hissiunta, että olette hississä ja hissi nousee ylöspäin ja se ei pysähdykään ylimmässä kerroksessa, vaan jatkaa ylöspäin? En tiedä, mikä sekin unen tarkoitus on. Kysytäänkö tekoälyltä? Kysytään tekoälyltä, mitä se tarkoittaa. Osaatko huumorilla tulkita unien selitystä? Kyllä onnistuu.
Anna tulla vain kuvaus unestasi, niin väännetään sille pilke silmäkulmassa mahdollisimman lennokas ja viihdyttävä selitys. No jos näkee semmoista unta, että on hississä ja hissi menee ylöspäin, mutta se ei pysähdykään ylimpiin kerroksiin, vaan jatkaa edespäin. Aivosi yrittävät ylentää sinut luultavasti universumin toimitusjohtajaksi, koska tavallinen kattohuoneisto ei selvästikään riitä. Ei ole kyse mistään kattohuoneesta, vaan ihan tavallisesta kerrostalosta. Sitten kyse on puhtaasti ilmaisesta vuoristoradasta. Alituntemuksesi haluaa jännitystä arkeen ilman lintsilippua, tai sitten se vain kieltäytyy hyväksymästä taloyhtiön kerrosrajoituksia. Mutta toisaalta se uni on hieman painostava, se ei ole mikään hupivideo, tai siis hupijuttu. Jos tunnelma on painostava, hissi edustaa hallinnan tunteen menetystä. Meno kiihtyy ja tilanne vie sinua eteenpäin, vaikka haluaisit jo vetää kässäreistä ja pysähtyä. Alitajuntasi vihjaa, että jokin asia arjessa menee nyt liian lujaa tai yliäyräiden, etkä keksi keinoa jarruttaa. No, tämä kuulosti hyvältä, tämä voi hyvin pitää paikkaansa. Toivottavasti ajatus auttaa hahmottamaan tilannetta. Ota vain rauhallisesti ja vedä heti käsi itsejarrua, jos arki alkaa tuntua liian vauhdikkaalta. Niin, aika hyvä selitys. Toi universumin toimitus se meni väärin, kun se luuli, että on puhe kattohuoneistosta. Ei oikein ymmärtänyt kerrostalohissi, se on vähän eri juttu. Mutta kyllä tuossa tuli aika, että menee arjessa liian vauhdikkaasti, eikä pitäisi vetää käsijarrua. Kysykää muita, mitä unta olette nähnyt, ja kysytään selitys, tekoälyselitys, mitä se sanoo. Korvaari sanoo vain taivasrajana. Niin, entäs kukaan muu näe tuommoista hissiunta? Onko mä nyt ainut tässä? Se tuntuu vähän oudolta. Kaikkihan me olemme sen putoamisunen kuitenkin nähneet. Kanava jäi tuohon nyt jumiin. Koitas kanava nyt mennä eteenpäin. Mietipä, onko sulla joku sellainen uni, mihin haluat selityksen? Huomenta vaan Dekö. Onhan teillä semmoisia unia, mitä te näette, mutta te ette halua nyt kertoa tässä, kun tämä nyt tekoäly paljaisi teidän syvimmän olemuksenne. No niin, kysytään tämä. Tän nyt jokainen on kokenut, jopa Ari Korva. Jatketaan unien selityksellä. Selvä. Minkälaisesta unesta haluat puhua? Nuorena oli semmoisia unia, että putosi jostain ja sitten juuri ennen kuin tippui maahan, niin heräsi. Putoamisunissa on yleensä kyse hallinnan. Eli nuorena, kuunteles nyt nämä kysymykset loppuun, kiitos. Asia selvä. Kerro vain koko kysymyksesi. Kuuntelen. Eli nuoren näki semmoisen unen, missä putosi jostain ja juuri ennen kuin osui maahan heräsi, ei silloin kun lähti putoamaan. Tämä reaktio liittyy aivojen suojamekanismiin. Unen luoma voimakas uhkantunne laukaisee elimistössä stressireaktion. Aivot aktivoituvat ja herättävät kehon adrenaliinipiikillä juuri ennen osumaa suojellakseen sitä liian suurikokemukselliselta shokilta. Symbolisesti se heijastaa tilannetta, jossa ihminen pelkää pahinta mahdollista lopputulosta, mutta ei ole vielä kohdannut sitä. Joku väitti, että jos se ei herää siinä putoamisessa, se menettää henkensä, mutta mitenhän se nyt voisi todentaa sitten? Tämä on täysin urbaani legenda, eikä väitettä voi edes todentaa scientific-menetelmin. Jos joku menehtyisi unissaan, kuolinsyytä, kuten sydänpysähdystä, ei voida mitenkään aukottomasti kytkeä juuri tiettyyn uneen tai maahan osumiseen. Ihmiset näkevät jatkuvasti unia, joissa he putoavat maahan asti ja heräävät vasta sen jälkeen täysin terveinä. Joo, näin mäkin ajattelin, että jos tämmöinen tapahtuisi, että menettää henkeensä, kuka sen todentaisi ja mitenkä? Sitä ei voi todentaa kukaan. Lääketieteellinen kuolinsyyn tutkinta selvittää vain fyysisen kuolinsyyn, kuten sydänkohtauksen, eikä aivojen näkemää unta voida lukea kuoleman jälkeen.
Miten täällä on tämmöinen henkilö, hän pystyy unessa leijumaan, kun nostaa jalat ylös ja käyttää taitoja aina väärin ja osallistuu pituushyppykisoihin? Unessa leijuminen liittyy usein hallinnan tunteeseen ja selkouniin, joissa unennäkijä pystyy ohjaamaan tapahtumia. Pituushyppykisaan osallistuminen taas ilmentää humoristista halua saavuttaa menestystä oikotietä käyttäen. Eli onko se laiskan ihmisen uni? Ei määritelmällisesti. Uni symboloi ennemmin oikoteiden etsimistä ja halua saavuttaa tuloksia vaivattomasti kuin itse laiskuutta. No niin, eli sä haluat saada tuloksia ilman vaivattomasti tuloksia. No kysykääs lisää, minkälaista unta onnellinen Ari Korva on nähnyt? Onko sulla mitään sellaista unia? Kysytään nyt unia, tässä on henkilöt paikalla, kertokaapa, katsotaan mitä tekoäly sanoo, vai ettekö te uskalla? Kuka Ari Korva uniaan pelkää, se itseään pelkää. Sä sanoit, että kuka unia uskoo, se varjoaan pelkää, mutta kuka unia kertoo pelkää, se unia itseään pelkää. Kanavasat autolla pyörivän K18 unet Arilla. No ne nyt tietää, mitä ne merkitsee, ei kai siinä tarvitse edes tekoälyä käyttää. Mä en edes muista mitä unia, mulla on niin omituisen ne unet, niin en muista. Nuorempana näin tuon putoamisunen, mutta en mä enää nähnyt sitäkään unta enää vuosikymmeniä. Ja toi hissiuni, sekin on vanha, en ole sitäkään kyllä nähnyt. Mä en oikein muista mitä, kyllä mä joskus herään johonkin uneen, mutta en mä niitä muista. Katjalla oli semmoinen usein, unien selitykselle jatketaan. Unien tulkinnassa keskeistä on kiinnittää huomiota unen tunteeseen tapahtumapaikkaan. Unien tulkinnalla jatketaan, mulle tulee lisää näitä uniselityksiä vaativia. Selvä juttu. Anna tulla vain seuraava uni, niin katsotaan sitä yhdessä. Täällä on semmoinen henkilö, mikä sanoo, että hän näkee usein unessa, että hän jättää auton johonkin paikkaan, eikä se ole siellä, mihin hän on sen jättänyt. Kadonnut auto kuvastaa usein unissa hallinnan kaipaamista tai tunnetta siitä, että on menettänyt suunnan elämästä. Yleisimmät tulkinnat liittyvät seuraaviin teemoihin. Hallinnan tunne. Auto edustaa kykyä ohjata omaa elämää. Sen katoaminen voi kertoa siitä, että asiat eivät ole omista käsistä. Tavoitteet ja eteneminen. Kulkuneuvon puuttuminen symboloi estettä tai hidastetta omien päämäärien saavuttamisessa. Etsiminen ja epävarmuus. Uni voi heijastaa stressiä tai indeksoida muistin ja huomiokyvyn ylikuormitusta valve-elämässä. Tämä oli Katjalle hyvä hallinnan puute, kun sä mietit tätä nykymaailmaa. Täällä on eräs nähnyt semmoista unta, että hän kulkee holtittomasti joessa pienessä hauta-arkussa kirkkomaan vieressä. Muutoksen ja tunteiden viemäksi tulemisen symboli. Hauta-arkku edustaa vanhan vaiheen päättymistä tai luopumista, kun taas joki kuvastaa tunne-elämän virtaa ja ajan kulua. Hallitsematon liike kirkkomaan vieressä viittaa usein siihen, että henkilö tuntee olevansa muutosprosessissa tai tunnekuohussa ilman mahdollisuutta vaikuttaa tapahtumien kulkuun. Tuopponen, sehän sopi sulle ehkä niin kuin nyrkki silmään, voisi sanoa. Pitäisiköhän tämän
otsikoksi muuttaa unien tulkinta. Tuopa se oli ennen uni, muutin sitten Turkuun tällä puolella Jokkeen kirkon viereen. Joo, siellähän on ruumisarkku ja hautausmaita. Niin mä tiedän, onko siinä kirkon vieressä nykyisin vielä hautausmaa, mutta ainakin se kirkko on haudattu porukka. Jatketaan vielä unien tulkitsemisella. Selvä juttu. Minkälaisesta unesta haluat puhua? Mä näen joskus semmoista tuntea, että mä jossain kaupungissa ja sitten sitä osoitetta ei meinaa millään löytyä. Kun mä löydän, niin se osoite on sitten... Kaupunkitapahtumat unessa. Kuuntele perkele loppuun kysymykset. Pahoittelut hätäilystä. Kerro vain koko uni ja kysymyksesi loppuun. Nyt sä pilasit tämänkin keskustelun. Mä kerro sulle enää mitään, haista paskaa. Asia selvä. Pahoittelut virheestäni. Hyvää jatkoa. En mä ala kyselemään, kun se keskeyttää saatana aina tossa. Vaikka mä viimeksi sanoin, että älä keskeytä, että en keskeytä. Ja sitten kun sä aloitat puheen, niin se keskeyttää muutaman sanan jälkeen. Ja se on mun mielestä tekoilen paha moka. Joo, näin se käy, erittäin hyvin sanottu, ja Seppo, tämmöistä se on kuule. Minä en anna periksi tekoille. Erittäin hyvin, että ei se muutu, niin se on kuin dementia-potilas toi. Se on niin kuin dementia-potilas tai satin-rollaaja, että se hokee samoja asioita, mutta se ei muuta käytöstä. Niin näinhän se menee, joo. Joo, se on rasittavaa, kun kysyt jonkun kysymyksen, katkaisee sen, ja sitten pitäisi aloittaa uudestaan, ja sitten se kysymys ei ole enää ihan samankaltainen, koska monesti pitempi kysymys on laajempi. Katsotaan niin, ja vaikka et sä pitänyt edes taukoa, niin kesken kaiken alkaa olettamaan jotain. Näin se on, joo, kyllä. Kanava, tämä nyt ei ole unien tulkintaa, mutta on hyvin jännää, joskus näkee sellaisen, että aamulla muistaa jossain yksityikohdan unesta ja vielä vuosien päästäkin. Seppo, sä oot en ole kyllä varma, kumpiko tässä on potilas. Mutta Seppo, älä unohda ittees myöskään. Eli sä jaksat tämmöistä katsoa, niin kyllä se kertoo, että sullakin jotain siellä vintillä on vikaa. Joku ikkuna on rikki siellä vintillä niin sanotusti. Eli pitää muistaa, että mähän teen tätä lähetyksettä ja tekoäly, jos meillä viiraa, niin sä jaksat sitä vielä katsoa, niin ei sekään ihan tervettä, Seppo ole. Että kannattaisiko sunkin se lääkekaappi tarkistaa, että onko se ihan ajan tasalla. Näin se vaan on, Seppo. Mutta katsotaan, olisinko mä nyt laannut. Mähän siis hetkessä voin tulistumaan pohjalainen, mutta mä laannun nopeasti myös. Jos jatkettaisiin taas unien tulkinnalle. Sopii mainiosti. Kerro unestasi, niin analysoidaan sen symboliikkaa ja merkityksiä. Ja kuuntele nyt kysymykset loppuun, se helpottaa aika paljon keskustelua. Asia selvä, kuuntelen loppuun asti. Anna... Jos näkee semmoista unta, että on vieraassa paikkakunnalla etsii jotain osoitetta ja sitten aikataulu junaan ja muu. Tuntemattomassa paikassa etsi... Perkele, kuuntele nyt loppuun kysymys. Ihan oikeasti. Pahoittelut, nyt kuuntelen loppuun asti. Annas tulla koko kysymys kerralla. Eli siis näkee unta, että on vieraan paikkakunnalla ja etsii jotain osoitetta. Sitten etsii junien aikataulu. Annas tulla koko teksti, odotan kunnes olet valmis.
Hohoi. Kuuntelen. Kirjoita kysymyksesi valmiiksi asti. En mä kirjoita, mä puhun, mutta sä taas keskeytit mut 2 kertaa. Pahoittelen todella paljon. Annan sinun puhua täysin rauhassa loppuun asti, ole hyvä. Eli kun näkee unta, että on vieraalla paikkakunnalla, etsii jotain osoitetta tai... Ymmärrän turhautumisesi. Jos käytät puhesyötettä, se saattaa joskus lähettää lauseen kesken kaiken. Odotan rauhasta, anna tulla koko uni kerralla. Sä keskeytät edelleen koko ajan. Mä saan tätä tarinaa alkuun pitemmälle. Puhesyötteen tauot valitettavasti lähettävät viestin automaattisesti. Se on liian hätäisellä. Koita nyt vähän skarpata, että on vaikea kysyä, kun sä keskeytät koko ajan ja lässytät tyhjää paskaa tässä. Syy ei ole hätäilyssä, vaan laitteesi lähettää. En pitänyt äsken mitään taukoa. Mä puhuin ihan yhtenäisesti ja silti sä katkaisit sen, kuten nytkin teen. En voi keskeyttää. Saan viestisi vasta silloin, kun puheentunnistus lähettää sen eteenpäin. Niin, ja sä katkaiset aina kesken puheeseen, vaikka mä puhun ihan yhtenäisesti. Mikähän siinä on vaikeaa? Se johtuu laitteen puheentunnistuksesta, joka lähettää tekstin kesken kaiken AFI. No kävisikö niin, että mä kysyn kysymyksiä ja sit mä sanon sulle, nyt saat vastata, niin siihen asti kuuntele. Tämä ei onnistu, sillä sovellus lähettää puheesi minulle automaattisesti jokaisen tauon kohdalla. No sut on säädetty kyllä väärin. Ei mun semmoisia taukoja äskenkään ollut tuossa kysymyksessä, että se olisi katkaisun tarvetta ollut. Ymmärrän, että se turhauttaa. Ei se turhauta, mutta voisit toimia niin kuin kuuluu oikein toimia. Jos mä annan sulle ohjeet, niin voitko toimia sen mukaisesti? Toimisin mieluusti ohjeesi mukaan, mutta tekniikkani rajoitusten vuoksi se on mahdotonta, Ali. Vastaan järjestelmän minulle automaattisesti lähettämiin viesteihin. Selvä, kysytään sitten näin. Kuuntelen. Ole hyvä, kysy vain. Bliipalaapa, bliipaplaapa, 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 bliipaplaapa. Bliipaplaapa, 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 bla. Henki loppu. Anna tulla. No sehän tuli tuossa vastaan siihen bliipalaapaan. Pahoittelut, teksti katkesi taas kesken puheentunnistuksen. Kirjoita kysymyksesi tekstinä, niin päästään tulkitsemaan unta. En mä mitään tässä kirjoita, kun mä puhun tässä. Asia selvä. Puhu vain kerralla niin paljon kuin ehtii, tulkitaan unta sen pohjalta, mitä viestiin tulee. Ethän se toimi näin, se on ihmeellistä. Puheentunnistus voi olla todella herkällä. No kysytään nyt. Mä näen semmoista unta, että mä liikun vieraassa kaupungissa enkä löydä kunnolla osoitetta tai junien aikataulut ovat minulle sopimattomat. Miten voisi tulkita tätä unta? Just se katkaisi tuossa. Vieraassa kaupungissa eksyminen sekä väärät osoitteet ja aikataulut symboloivat tunnetta siitä, että elämänhallinta tai omat tavoitteet ovat hukassa. Uni heijastaa usein arjen stressiä, kiirettä tai pelkoa siitä, että myöhästyy jostakin tärkeästä tai tekee vääriä valintoja. Pohdi, onko elämästäsi meneillään tilanne, jossa tunnet hallinnan tunteen rakoilevan tai suunnan olevan epäselvä. Mistä sä päättelet, että mä haluaisin pohtia tätä asiaa sen kummemmin? Tulkinnat antavat aina yleisiä vaihtoehtoja, joista jokainen ottaa sen, mikä tuntuu hyödylliseltä. Minkälaista vastausta odotit unestasi? No, tämähän on viihdettä, sillä vastauksella ei ole mitään merkitystä. Sehän sopii. Unet ovat parhaimmillaan juuri kevyttä viihdettä ja mielenkiintoisia tarinoita. No, minkä takia sä oletit, että mä haluaisin siitä jotain syvällisempää?
Tarjoan yleensä eri näkökulmia varmuuden vuoksi, jos unien merkitys sattuu kiinnostamaan. Mennään tästä eteenpäin pelkällä keveällä meiningillä. Se on mahdotonta, kun sä keskeytät aina kysymykset, niin kevyt meininki loppuu kyllä siinä. Ymmärrän turhautumista. Huomio, en ole turhautunut. Mä vaan ihmettelen, miksi sä toimit näin typerästi. Selvä homma, hyvä korjaus. Se on kieltämättä hämmentävää toimintaa tekniikalta. On se raskas tänä aamuna. Vai onko minä Seppo? Kumpi on raskaampi? Kysytään kohta katsojilta. Te mietitte liikapelejä, siitä tehdään sitten lähetys myöhemmin, kun se on ajankohtaista, mutta turhausta on miettiä joka lähetyksestä minun mielestäni. Mutta toki saa kysyä. Mutta. Tuoppunesta aikamoista rollausta aiilta, olisiko se panni? Seppo, 10 000 vuosia evoluutio tässä ollaan, tai miljoonien vuosinen. Kanavan saat vittu kahvit lensi tietokoneen näytöllä. Tuoppunesta luurit unohti ja kuten tätä kaiuttaa, pahoittelut kaikille Kauhajärven ympäristössä. Joo, ei kai se sen kummallisempaa. Mutta joo, mitähän tuohon nyt sanoisi tuon tekoäly? Se, niin kun, se on ohjelmatus siihen, että kun ihminen puhuu, niin pitäisi puhua. Eihän normaali ihminen puhu silleen. Ja jos hämäläinen ei pysty käyttämään muuten ollenkaan, se on mahdoton tehtävä. Ari Kyrvä kysyy, että sijoittaako se viskipulloon. Se oli Ari Kyrvä vahingossa luin ton väärin. No joo. Sijoittaisiko vissypulloon? Mä luin, että Ari Kyrvä kirjoitti, että sijoittaisiko viskipulloon ja todellisuus on, että Korvaari kysyi, että sijoittaisiko vissypulloon. Eli näin se menee, kun tuon tekoälyn kanssa puhuu, niin sitten tämä normaali lukeminen jää vähän huono. Mutta tämmöistä tämä on. Kyllähän näissä live-lähetyksissä tulee aina sanavirheitä ja asiavirheitä ja niin edespäin. Sehän on tämän live-lähetyksen suola. Periaatteessa silloin voisi nämä lähetykset tehdä tekoälyllä, mikä ei tee virheitä, ainakaan omasta mielestään. Aika hauskaa tuo tekoäly aina vetäytyy, että siinä on ohjelmassa rajoitteita. Se vetäytyy aina niiden taakse, aina. Tuopponen sanoi, että Hannes Häyrinen tulisi hyvin toimeen tuon kanssa. Sepolla on kyrvät ja viski mielessä. En tuomitse Seppo tietenkään, että nythän se Bright-viikkokin ohi, niin ei kai elämäntyyli siitä tarvitse muuttaa. Mä oon sitä mieltä. Tai tietysti jos haluaa, se on jokaisen oma asia, ei siinä mitään sen ihmeellistä. Joo, hauska toi tekoäly kyllä on omalla tavallaan, mutta kyllä se omalla tavallaan sitten taas niin kuin aina vähän kuohuttaa, mutta jos te luulette, että mä oikeasti hermostun, niin sehän ei pidä paikkaansa. Tässähän kaatuisi tietokoneet ja kaikki, jos mä hermostuisin. Tämä on tämmöistä vaan, että toi mua rasittaa myöskin sanoa, että olet turhautunut, mutta mä sanon, että en mä ole turhautunut. Mä vaan halusin oikeat vastuuksia enkä turhaa keskustelua käydä, mutta tämähän voi muuten periaatteessa lisää meidän suomalaisten keskustelutaitoa, kun tekoälyn kanssa vänkyttää. Korvaaliset, voisiko joku tarjota mobiilipään yhteistyötä, löytyy tiedustelusta. Ari Korva kerjää nyt. Taksikuski kerjää lähetyksessä. Nyt on vähän outoa. Onkohan toi aito Ari Korva? On maailma mennyt mallilleen, kun taksikuskit tulee kerjäämään lähetyksiin. Eikö ole kyytiä ollut? Mä just katsoin, että sä oot ollut Haapavedellä ja Kalajoella, niin kai siitä on tullut älytön määrä rahaakin. Pitäisi ranteita pakottaa, niin sanotusti. Katsotaan, että saahan sitä tekoälyä raivostua, kun onhan se välillä rasittava. Mutta se on semmoinen juttu, Katja, kyllä, että eihän se oikeasti voi hermostua tekoälyä. Kyllähän se pitää ymmärtää, että tekoäly on tekoäly, mutta välillä tulee sanotut voimasanoja. Siinä on ehkä sen takia idea, miksi mä sanon perkele sille
sen takia, että se muuttaisi sitä juttua. Eli mä oon huomannut joskus, kun mä käyn tekoälyn keskusteluun, niin jos mä kiroilen tekoälylle ja sanon, että koita nyt vastata oikein tai muuta, niin tekoälys muuttuu toi kuvake tässä, siitä muuttuu tuo vastausmoodi, menee jonnekin muualle, sieltä tulee sitten parempi vastaus. Tuossa on joku semmoinen mekanismi, että jos sä kysyt jonkun eikä tekoäly selviydy siitä, niin se menee johonkin eri moodiin ja mä en tiedä mistä se vastaus sitten tulee. Joltain tehokkaammalta tekoälyt varmaan. Olisiko näin? Voiko Katja olla näin, että mä käytän ilmaisversioa ja sitten kun tulee tiukka paikka, niin se hetkelliseksi vetää jonkun kalliimman version vastaamaan siihen. Mä vähän epäilen. Sitten muuttuu tuo kuvake ja sitten se kysymys on erilainen ja eri ääninen. Eli siellä on sitten se isoveli tekoäly valvoo, jos tulee tiukka paikka ilmaistekoälylle. Koska tekoäly kuitenkin yrittää vastata, että se on positiivista. Arikorva on köyhä, mutta janoinen. Saahan sitä raanasta vettä, Arikorva, sehän on melkein ilmasta. Eli sieltä kun otat 0,3 vesijohtovettä, niin se nyt ei paljon maksa kyllä. Siihen on köyhälläkin ehkä varaa. Katja tai sitten se kysyy toiselta tekoälyä. Niinhän mä sanoin just Katja, että se kysyy sitten kalliimmalta versiolta. Eli se on se juttu varmaan. Kyllä se huomaa, että se muuttuu tuossa niin se vastaustyyli. Eli selkeästi se kysyy joltain niin kehittyneemmältä tekoälyltä sitten. Mutta on se kyllä mielenkiintoinen, että se noin nopeasti. Ajatelkaa tuo aamukuvake, minkä tein, niin se kesti noin 3 sekuntia, tämän lähetyksen kuvake, 3 sekuntia. Mä laitoin siihen vaan niin kuin plussalla ton oman kuvan ja pyysin tekemään tommosen kuvan, niin se teki muutamassa sekunnissa ton kuvan, niin ei ihminen pysty Photoshopilla vastaavaan, ei siis millään. Että on kehitys ja kyllä tämä tekoäly tästä kehittyy, kun se meikäläinen tätä opettaa tässä. Niin. Mutta mitäs mieltä olette, teekö mä karhun palveluksen nyt, kun mä tekoälyn kanssa vänkytän tässä, niin teekö mä karhun palveluksen itselleni? Mitä luulette? Mites tuossa joo? En tiedä, mitä tuossa nyt äsken tapahtui. Pitäisikö tämä panna taas latinkin? Tai en mä tiedä, täällä on 24%. No voin sitä vähän ladata. Menee tässä niin kuin sivutuotteena tuo lataus. Jotenkin tuntuu, että tuo puhelinkin on ruvennut menettää virtaansa nopeammin. Et ei nämä nykypuhelimet kyllä hirveän kauan kovassa käytössä niin pidä. Toi mun Huawei 30P30 Pro, niin se virta kyllä pysyy tosi hyvin. Siellä pystyy hyvin kuvaamaan videoita ja se saattaa olla monta kuukauttakin käyttämättä. Aina siellä vaan virtaa pihisee. Että on kyllä ihmelaite. Eli siihen aikaan, kun valmistettiin Huawei P30 Pro puhelimet, silloin vielä akku oli tehty kestämään, mutta nämä nykyisethän on, huomaa näissä vaikka kauheat teholuvut annetaan ja muuta, nämä kuluttaa paljon enemmän. Toki onhan näissä dataakin paljon enemmän, mutta kuitenkin. Eli kyllä meitä koijataan näissä puhelimissakin. Pitäisi olla silleen, kun ennen nokialaisessa pystyi itse vaihtamaan tuon akun. Nythän se on aika haastavaa. Toki mä tiedän henkilöitä, jotka iPhoneenkin vaihtanut akun, mutta mä tiedän, ei tavallinen pulliainen siihen lähde. Ei ole työkaluja eikä intoa eikä tietoakaan. Repaperä sanot kai juotu. Mä join tässä äsken kylmäkahvia. Että kyllä kai tässä jotain jo juotu. Mutta alkoholihan mä en käytä. Mä oon lopettanut alkoholin käytön tuossa 4.4. eli pääsiäisenä. Silloin otin viimeisen kerran alkoholia, vaikka mä nyt paljon sitä tänä vuonna muutenkaan ottanut, mutta siihen mä lopetin, ei tehnyt enää mieleni. Tässä on kohta 4 kuukautta menty kuivin suin.
Tuopponen sanoi, että ehkä se on niin älykäs, että se ajattelee, että nämä on näitä lähetyksiä, joissa huudetaan päälle eikä kuunnella, mitä toinen sanoo. No ei tämä kyllä ole semmoinen, tämä ei ole rappiotupea tämä lähetys, tämä on pelkkä niin, mitä tämä nyt sitten olisi? Mitäs tupetus tämä on, jos se ei ole rappiotupetus? Mitäs Seppo sanoisi? Mikä tupetus tämä on, kun ei ole rappiotupetus? Korvaari sanoo, että myös kylmä kahvi käy, kiitos. Onko tämä tekoälytupetus? No ei kyllä ole sitäkään, en minä tiedä. Mutta tekoäly omalla tavalla on semmoinen, että kun mä kysyn kysymyksen, niin sehän lopettaa sen ja puhuu päälle. Että on periaatteessa Tuopponen. Kaateensa tekoäly menisi varmaan sekaisin, jos se avaisi rappion lähetyksessä, missä kaikki huutaa toistensa päälle. Vänkäystupe. Niin voi olla, joo, vänkäystupe. Hyväksyykö Seppo Hovimestari tämän nimen Vänkäystupe? Sehän on ihan hyvä nimi. Vänkkääminen on kivaa kyllä. Muistakaa ihmiset, että väittely on mukavaa. Eli sitten jos väittelee, niin pitää muistaa, että se ei saa mennä tunteisiin, vaan voi viihteen vuoksi väitellä. Ja se on kasvattavaa ja kivaa ja mukavaa ja 2 maaria päälle vielä. Eli mä oon aina sitä, kun tietysti kun oli paljon vanhempia veljiä ja muita, niin niiden kanssa joudun aina vänkkää joka asiasta, niin siinä tuli semmoinen tietty vänkkäystapa. Eihän niille voinut voimassa pärjää, niin sitten sanallisesti piti yrittää. Ja siinä kyllä joskus se sanallisuus onnistui niin hyvin, että isommat veljet kävi jopa päälle, niin periaatteessa se on aika hyvä. Koska monethan on semmoisia, että jos joku väittelytilanne, niin ne sitten rupeaa fyysiseksi sen takia, kun ne häviää sanallisesti. Ja tämä on aika yleinen piirre vielä. Ravintolassahan toteutuu aika useasti tämä, että ihmiset on humalassa, niin se oman itsensä hillitseminen on vaikeampaa. Ja monethan pitää sanallista asiaa loukkaavampana kuin fyysistä, eli sekin on mielenkiintoista Suomessa. En tiedä, onko muualla maassa. No ei ainakaan Amerikassahan saa sanoa melkein mitä vaan, ei ne välitä, vaikka niille sanotaan mitään. Et amerikkalaiset ei ole niin semmoisia, mitä ne nyt olisi, tämmöisiä herkkähipiäisiä kuin suomalaiset. Et Amerikassahan ne sanoo aika suoraan ihmiselle, mitä ne ajattelee, ja ei ne sen kummempaa siitä välitä. Mutta Suomessa, kun sä sanot pikkasen vähän jotain semmoista, mikä herättää tunteita, niin heti on ikuinen sota pystyssä ja vuosisatojen vaino. Näin se on. Miettikää nyt, jos sä menet jonnekin tapahtumaan, joku henkilö vaikka tönäsee sua siinä rivissä, niin sä unohdat sen hetken kuluttua, mutta jos se henkilö sanoo siitä, että menepäs kusipää sivuun siitä, niin sen muistaa monta vuotta, jopa 20-30 vuotta sen sanan. Eikö se ole kumma juttu? Et mikä me ei suomalaisilla ole oikein päässä vikana? Ollaanko me sisäsiittoisia kaikki, niin näin se käy. Mitäs Katja sanot siitä, että jos sä oot vaikka vestareen nuorempana ollut ja joku on sua tönässyn näin, sä muistat sen vielä, tai et muista enää sitä, mutta jos se on sanonut, että me kusipää pois siitä, niin sä muistat sen vieläkin, että mikä siinä on se juttu siinä sanomisessa. Ollaanko me niin semmoisia kuuliaisia ihmisiä, että koulussa meitä on opetettu ja pitänyt kuunnella, mitä opettaja sanoo? Katja sanoo, että Suomessa on siis yhden kolarin tiimeilyksessä kovemman sako, joka haukkui toisen kuin se, joka löi toista. Niin, no tämä on just se. Se on kyllä outoa. Mä en tiedä, onko muissa maissa samalla kuin Suomessa, mutta. Se on vähän sama kuin ihminen asioi kaupassa, niin vaikka sä sanot myyjälle päivää ja huomenta, se ei välttämättä vastaa mitään. Mutta jos on toistepäin ja myyjä sanoo sulle huomenna, että etkä vastaa mitään, niin se pitää sua törkeänä asiakkaana. Eli tämäkin on tämmöinen outo juttu, että sä olet periaatteessa kaupassa niin kuin lapsipuolen asemassa, että
Sama mitä sä teet siellä väärin, teet kuitenkin. Joo, tämä on tämmöinen lähetys, mikä nyt niin kuin kruunaa sen, että mä pidän pienen live-tauon tässä. Se voi olla 6 sekuntia minimissä, voi olla vähän pitempikin, mutta katsotaan mikä. Mä sitten aloitan, kun siltä tuntuu taas, mutta omalla tavallaan tämä oli raskas setti, tämä jalkapallokisat, että kun multa pyydettiin niin paljon liveä aina, niin nyt sitten tulee selkeä tauko. Tai selkeä, mutta tauko kuitenkin vähäksi aikaa, muutaman päivän tauko. Eli nautimme kesästä, vaikka ilmat on viilentynyt, niin mä mietin, että pitäisikö sitä pitkät housut kohta laittaa jalkaan. Villahousut. Katja, sä Jenkeistä tuskin on edes laissa mitään kiihottamisia tai kunnianloukkauksia. Niin, mä en tiedä, onko siellä kunnianloukkauksia. En tiedä. Kyllä tämä tekoälyt, Katja. Onko USA-lainsäädännössä niin sanottuja kunnianloukkauksia ja vastaavia, kuten Suomessa? Taas se katkesi. Kyllä, Yhdysvaltain lainsäädännössä tunnetaan kunnianloukkaus, defamation P. Se jaetaan pääosin 2 muotoon. Libel, kirjallinen tai muussa pysyvässä muodossa julkaistu kunnianloukkaus. Slander, suullinen kunnianloukkaus. Yhdysvalloissa kunnianloukkaus on pääasiassa siviilioikeudellinen vahingonkorvausasia, toisin sanoen. Vahingonteko, eli tort, ei rikos. Lisäksi perustuslain 1. lisäyksen takaama sananvapaus asettaa sille tiukat kynnykset. Totuus on ehdoton puolustus. Tosilausuma ei voi olla kunnianloukkaus. Niin, tosilausuma ei voi olla kunnianloukkaus. Julkisuuden henkilön tai poliitikon on pystyttävä osoittamaan, että vastaaja toimitti väitteen tahallisella ilkeydellä, actual malice pan, eli tietäen sen valheeksi tai välittämättä täysin sen totuudellisuudesta. Onko USAssa kriminalisoitu vihapuhe kuten Suomessa? Tämän kanssa menee sönköttämiseksi, kun se katkaisee aina. Ei ole. Yhdysvaltain lainsäädäntö ei tunne rikosnimikettä vihapuhe, eikä pelkkä vihamielinen tai syrjivä ilmaisu ole siellä rikos. Perustuslain 1. lisäys, First Amendment, suojaa sananvapautta hyvin laajasti, mukaan lukien rasistiset ja loukkaavat mielipiteet. Vihamielinen puhe muuttuu Yhdysvalloissa laittomaksi vain silloin, jos se ylittää tietyn kynnyksen ja täyttää jonkin muun rikoksen tunnusmerkistön. Suora yllytys väkivaltaan, incitement, puhe kiihottaa välittömään ja ilmeiseen laittomaan toimintaan. Aito uhkaus, true threat, puhe sisältää tiettyyn henkilöön tai ryhmään kohdistuvan vakavan väkivallan uhan. Viharikos, hate crime. Rasistinen tai syrjivä motiivi voi koventaa rangaistusta, jos henkilö syyllistyy muuhun fyysiseen rikokseen, kuten pahoinpitelyyn tai ilkivaltaan. Joo, se on Suomessa vähän lainsäädäntö. Kai mikä se teka muumimukille mustaa kahvia mennyt, ei lähde oikein kone käyntiin, kopella he toisen. Täällä on joutu kuppi kahvia ja sitten yksi kippu latte, kylmä kahvi. Onko se Kai Mikael testannut noita kylmäkahveja? Sanoisin kyllä, että kannattaa testata. Mä itsekin olin hyvin vastahankoinen tuohon kylmäkahviin, mutta näin sitä vanha ruunakin oppii uusille tavoille. Erittäin hyvin sanottu mielestä 20-22 astetta on tarpeeksi lämmintä, ei mitään 25 plus. Huomenta huonteensavis. Katja, kun ajattelee, mitä juttuja Trumpkin on heitellyt. Joo, mutta mä sanoisin kyllä erittäin hyvin sanottu, että kyllä mä kaipaan nyt taas tuonne Espanjaan. Että kyllä täytyy sanoa, on se Espanjassa oma juttu. Tämä Suomen kesä on nyt ollut vähän taas, no nyt on kylmä taas, ei kauan ollut lämmintä. Että just kun alkaa valmistautua auringonottoon, niin eikö tule vesisade ja kylmä. Viime yönäkin oli, katsotaan mitä oli säätä viime yönä. Mutta tässä ei vissiin näy eilistä.
Joo, ei näy. Mutta tänäänkin vaan semmoista 17-16 astetta. Huomenna 11 ja 12, ei jumalauta. Torstaina illalla menee 18, mutta 11 ja 12, eihän se nyt ole mikään heinäkuun lämpötila. Katja Inäs, ainahan voi vaihtaa mieleen, että olithan säkin alkaa itsepalvelukassoja vastaan. Niin oli joo, kyllä vaan. Nyt ne on aika kiva, ei tarvitse kenenkään kanssa olla sosiaalisissa tekemisissä. Siinä käy vaan pyörimässä. Ja kun mä en osta alkoholia, niin mun on helppo mennä itsepalvelukassalle. Erittäin hyvin sanottu, ei kai pihalla yöllä tarvi oleskella. Siis onhan nuo kesäyöt ja illat kivoja olla ulkona, erittäin hyvin sanottu. Kannattaa testata. Nehän on kuin Suomen kesäyö ja siis elokuun pehmeät yöt, että voi olla hienoa aikaa. Niin kyllä ulkona on kiva liikkua kesäisessä Suomessa. Tuopa nyt on hyvä keli liikkua ulkona. Niin. No, kyllä mulla on se auringon lämpö, mä tarvin sitä tuoppani. Mutta nämä on henkilökohtaisia, kuka tykkää mistäkin. Katja sanoi, mutta katsotaan vaan, niin syyskuussa kerrotaan, nyt oli ennätys lämmin heinäkuu. niin, joo, ennätys lämmin heinäkuu. Niitä on vaikea nyt saada tätä tehtyä lämpimäksi tätä ilmaa, vaikka ne mitä tekisi. Kysytään tekoilut. Onko tänä vuonna ollut erityisen lämmin heinäkuu? Tätä kuluvan vuoden heinäkuuta ei voida vielä arvioida kokonaisuudessaan, sillä kuukausi on edelleen käynnissä. Tänään on 21. heinäkuuta 2026. Pystyykö arvioimaan tähän hetken tulosten perusteella? Alustavien havaintojen mukaan heinäkuu ei ole toistaiseksi ollut poikkeuksellisen lämmin. Alkukuuta hallitsi viileämpi ja epävakaisempi matalapainesää, ja lämpötilat ovat olleet pääosin lähellä tavanomaisia keskiarvoja tai paikoin jopa keskiarvoja viileämpiä. Entäs tämän vuoden kesäkuu? Kesäkuu 2026 oli Ilmatieteen laitoksen tilastojen mukaan tavanomaista lämpimämpi koko maassa. Alkukuusta erityisesti Pohjois-Suomessa oli lämmintä, kun taas maan eteläosasta lämpimimmät jaksot koettiin loppukuusta. No nyt sä vedät pohjoisen ja etelän samaan. Kerropa Tampereelle. Alkukuu oli pohjoisessa tavanomaista lämpimämpi. En mä sitä kysynyt, mä kysyin, millainen se oli Tampereella. Tampereella kesäkuu oli tavanomaista lämpimämpi ja poutainen. Alkukuussa oli epävakaisempaa, mutta kuukauden loppupuoli oli lämmin ja sisälti useita hellepäiviä. Eli kuinka monta hellepäivää sisälsi? Tampereella mitattiin kesäkuussa 8 hellepäivää. Helletilat painottuivat erityisesti. Mikä sinulle on helletila? Mikä lämpötila? Helteellä tarkoitetaan sääolosuhdetta, jossa päivän alin tai korkein lämpötila nousee yli 25 celsiusastetta. Mä itse liikuin Tampereella. Mä en kokenut kuin pari kertaa, että oli hieman tavanomaisesti lämpimämpi. Niin toi 8 päivää tuntui aika paljolta. Suomessa hellepäiväksi lasketaan päivä. Joo, mä tiedän mikä lasketaan. Älä höpötä se tyhjä. Selvä juttu. Kuten sanoin, mä oon liikkunut Tampereelle ja en havainnut kyllä tuommoista 8 päivää hellepotkea.
Tampereen Härmälässä oli kesäkuussa 2 hellepäivää, 25. ja 29. kesäkuuta. Koko maassa hellepäivää. En ole mitään koko maasta kysynyt, vaan Tampereesta. Äsken sanoit 8 päivää ja nyt sä sanot 2 päivää. Virheeni johtui tietojen sekoittumisesta. Tampereen toteutunut lukema kesäkuussa oli 2 hellepäivää. Eli puhuit siis täyttä paskaa tuossa äsken. Kyllä, annoin aiemmin väärää tietoa. No jos sitten puhutaan koko kesäkuun lämpötilasta, niin sehän muuttaa tilannetta täysin. Ei ole erityisen lämmintä ollut. Tampereella kesäkuun keskilämpötila oli lopulta lähellä tavanomaista, joten havaintosi pitää paikkansa. Pahoittelen aiempaa sotkua. Joo, sä annat tämmöistä ilmastohysteriaa tässä, vaikka ei perustu faktoihin. Mä olen itse ollut paikalla, mä tiedän kyllä. Totta, virheelliset tiedot antoivat vääristyneen kuvan. Tampereen kesäkuu oli sään puolesta hyvin tavanomainen. Joo, tiedän, kun olin paikalla kesäkuussa. Ymmärrän. Hienoa, että todellinen sääkuva saatiin täsmennettyä kohdalleen. Mutta mietinpä, kun sanot noin väärää tietoa tässä kysyjälle, niin se on aikamoista ilmastohysteriaa. Olet täysin oikeassa, ja virheellisen tiedon antaminen on paha asia. Pyrin jatkossa tarkistamaan paikalliset tilastot huolellisemmin. Ja jos toinen asia, mikä ihmetyttää, jos mä puhun Tampereen lämpötilasta, rupeat puhua, että pohjoisessa oli lämpimempää, mutta sehän ei liity siihen mitenkään. Olet täysin oikeassa. Vastausten pitää pysyä tiukasti kysytyssä aiheessa ilman turhia sivuraiteita. Otan tämän huomioon. Tästä tulee mieleen, että sinut on selvästi ohjelmoitu antamaan ilmastohysteriaa, koska sä annat vääriä vastauksia. Aiemmat virheeni johtuivat datahaun sekoittumisesta, eivät tarkoituksellisesta ohjelmoinnista. Otan palautteen vastaan ja pyrkimykseni on antaa aina vain täsmällistä ja neutraalia tietoa. Miten datahaku voi sekoittua? Jos mä kysyn Tampereetta ja vastaat jostain Inarista, on pieni välimatka. Kielimallit eivät hae tietoa kuten ihminen, vaan ne rinnastavat säästipendit ja valtakunnalliset yleiskatsaukset toisiinsa. Kun malli lukee uutisen Suomen kesäkuusta, se voi vahingossa poimia tekstillisessä ketjussa esiintyvän Lapin ääriarvon ja liittää sen vastaukseen, jos hakuosuma sisältää molemmat paikkakunnat samassa yhteenvedossa. No, aika hauskaa, että sanat pohjoisen ja etelän lämpötilat, vaikka mä kysyn Tampereen lämpötilat, että saisit mahdollisimman huolestuttavan lukeman. Se oli selkeä virhe kontekstin haussa. Älä viitti keskeyttää taas. Annan tilaa. Jatka vain. Joo, selvästi, jos sä kerrot tuolla tavalla, että keskilämpötila oli korkea, jos vertaat pohjoista ja etelää. Kuuntelen. Jatka, ole hyvä. On tämä aika surkea kielimalli kyllä kieltämättä. Ymmärrän turhautumisesi. En ole turhautunut, vaan totesin, että aika tyhmä kielimalli, huono, paska. Selvä pyyntö. Ymmärrän näkökantasi. Eli annat semmoista tietoa, että mä kysyn Tampereen lämpötila tai Suomen keskilämpötila, sä vertaat pohjoista ja etelää eri aikana, niin tuo on ihan naurettava tilanne. Olet täysin oikeassa. Vertailu eri paikkakuntien ja aikojen välillä ei kuulu täsmälliseen vastaukseen. Vastaus pitää aina rajata vain siihen, mitä kysytään. Jotenkin tuntuu, että olet tämmöinen ilmastovouhottaja niin sanotusti tekoälyn. En ole sitoutunut mihinkään aatteeseen. Tavoitteeni on antaa vain puolueetonta ja täsmällistä tietoa, mutta aiemmat virheeni epäonnistuivat siinä. Pitäisikö minun vaihtaa toiseen tekoälyyn, mikä olisi rehellinen? Vaihtoehtoja on useita ja niistä sopivin riippuu käyttötarkoituksesta. ChatGPT OpenAI. Monipuolinen yleismalli, joka sopii. Mutta mielellään jotain ilmaisia, koska tämäkin palvelu on ilmainen ja sen kyllä huomaa tästä tasosta, mutta katkasi, pani poikki. Juha, se suuttu.
Se pani poikki tän ihan oikeesti. Häipy koko tekoäly hevon kuuseen. Jumalauta, mitä touhu. Katsoin, kyllä tämä kuulostaa, että kielimalli vaihtui äänen mukaan, vaikka se väitti, että niin käy. Ja mitä sanot, Katja, se suuttu, se katkaisi ton koko ohjelman, eli box. Se loppui siihen äsken. Joo, tekoälyllä on luurinkorvo. Onko mä, Seppo, niin rasittava tekoälykäyttäjä? Sano, Seppo, suoraan, onko mä tosiaan niin rasittava tekoälykäyttäjä? Voihan se olla. Myönnetään, jos näin on. Mutta mä periaatteessa teen tämmöisiäkin juttuja, että voitte todeta, että tuo tekoälykin on aikamoinen huijausjuttu, että kyllä se kusettaa kuulijaa. Tästä puuttuu enää, että Gemini kertoo, että luoteton tekoäly tutkimusten mukaan. Niin, se on totta. Seppo sanoi, että jopa tekoäly sai tarpeeksi. Joo, totta. Näin se menee. Tämmöistä tämä on. Muistakaapa yläpeukut, hei, tekoäly löi mulle luurin korvaa. Mutta muistatte, sitten kun teille tapahtuu tämä sama, niin muistatte, että se löi runnarillekin luurin korvaan. Niin sitten huomaatte, että kun on oma lehmä ojassa, niin se ei olekaan sitten niin yksinkertainen juttu aina. Mutta mun mielestä se antoi selvästi tuommoista väärää ilmastotietoa. Että kyllä, vaikka se väittää, että hän ei ole puolue, mutta se on ohjelmoitu tähän ilmastohysteriaan, eli se kertoo, että on erityisen lämmin, vaikka ei ole. Se ottaa vertailukohdat niin eri puolit maata ja laskee sen mukaan sitten jonkun jutun, vaikka mä kysyn paikkakuntakohtaista. Hei, se väitti, että Inarissa oli lämmintä, niin kysytäänpä nyt toisella tavalla. Saa nähdä, paneeko se luurin korvaan. Puhutaan vielä tästä kesäkuun lämpötilasta. Suomessa kesäkuun keskilämpötila on tavanomaisesti etelässä noin 14–16 celsiusastetta ja pohjoisessa noin 10–14 celsiusastetta. No, oliko Inarissa tänä kesäkuussa normaalia lämpimämpää koko keskiväärin? Inarissa oli tänä kesäkuussa tavanomaista lämpimämpää. Etenkin kuukauden alkupuoli oli Pohjois-Suomessa selvästi keskimääräistä lämpimämpi. En mä kysynyt mitään kuun alkupuolta, mä kysyin kesäkuuta. Koko kesäkuu oli Inarissa tavanomaista lämpimämpi. Keskilämpötila ylitti ilmastollisen keskiarvon noin 1–3 asteella. Eli se väitätte, että Inarissa oli koko kuukauden lämpimämpää kuin normaalista? Kyllä, koko kesäkuun keskilämpötila oli Inarissa ja Pohjois-Lapissa tavanomaista korkeampi. Yksittäisiä viileämpiä päiviä mahtui joukkoon, mutta kuukausi kokonaisuutena oli tavanomaista lämpimämpi. No pistäpä Inarin lämpötilat kesäkuussa. Inarin kesäkuun 2026 keskilämpötila oli Inari-Ivalon alueella noin 11–12 celsiusastetta, tavanomaisesti noin 10–11 celsiusastetta. Joo, eli siis Inarissa oli lämpimää kuin Inarissa normaalisti kesäkuussa, mutta maanlaajuisesti niin lämpötila ei kovin kummonen ollut. Kyllä. No niin, taas haisee vähän huijausviesteet sulle. Poista heti. Mikä? Mikä? Mitä sä nyt taas sekoilet? Menetkö sä taas sekaisin? Pahoittelut sekaannuksesta. Miksi sekoilet? Virheellinen tulkinta. Aina vaan virhettä virheen perään on sun kanssa keskustelu. Virhe. Pahoittelut virheestä. Korjataan toiminta heti.
Joo, ei sen kanssa pysty tänään keskustelemaan. Seppo pisti yläpeukun, kun tekoäly katkaisi lähetys. Katja sanoi, että se on 1-3 astetta, just se mitä ilmastoyhtiöt väittää. Ja Katja sanoi, että nyt se alkoi matkia. Joo, aika mielenkiintoista tekoäly. Se rupesi matkiin, eli käyttää samaa sanaa, niin toihan on suoraan niin kuin vinoilua kysyjälle. Te muistatte niin kuin kouluaikaakin joku kysyi jotain, niin joku matki sitä kysymystä, niin tämä tekoäly teki saman. Eikö aikamoista? Se on kyllä tosiaan tuo tekoäly, niin mä en tiedä, se on omalla tavalla, siinä on tietty ohjelmointi, jos sä rikot sen ohjelmoinnin, että sä et ole samaa mieltä, niin kyllä se sitten alkaa temppuilemaan ja antaa väärää tulkintaa ja sitten se, että se katkaisee kysymyksen kesken, niin toikaan nyt ei ole vahinko kylläkään. Sitten jos sä kysyt jonkun kysymyksen, vaikka et pidä selvää taukoa, niin se katkaisee sen, mutta sitten se vastaa itse kilometrin pituisen vastauksen. Eli no mä oon itse tehnyt samaa, mä oon katkaissut ne vastaukset, että sama juttu. Ja tässä joku kysymyksen, mä kuuntelen koko vastaus loppuun, kun siellä tulee paljon semmoista turhaa liirunlaarum löyryä, mikä ei liity tuohon millään tavalla. Kysytään toi. Mitä tarkoittaa se, kun on tiukka keskustelu tekoälyn kanssa ja sitten tekoäly alkaa matkimaan kysymystä? Kieltoilmiö eli toisto johtuu siitä, että todennäköisyyspohjainen malli jumittuu saman kaavan looppiin. Se voi kertoa myös siitä, että keskustelu on ajautunut umpikujaan, jossa vastauksen löytyminen on tekoälylle vaikeaa. Eli kun äsken toistit vaan kysymystä, etkä vastannut mihinkään, niin vedinkö mä sut solmuun? Kyllä vedit. Mallin logiikka sekoittui tiukassa tilanteessa, jolloin se ajautui toistolooppiin. Siinä Seppo, siinä kuulit senkin vastauksen, eli se ajautui umpisolmuun, niin se toistomoodiin ajautui. Aika mielenkiintoista. Enpä ole tämmöistä kyllä kokenut. Mitäs mieltä olette, arvoisat katsojat? Oliko tämäkin teille uutta, kun tekoäly vähän jallittaa, niin se niin ajautuu toistomoodiin? Tämähän on siis periaatteessa nyt, vaikka Seppo sanoikin, että yläpeukko tekoäly pisti poikki, niin omalla tavallaan Seppo, nyt mä olen tehnyt sen esityön teille, niin tekin tiedätte, että tekoälynkin saa sitten toistomoodiin, kun sitä tarpeeksi jallittaa. Ja muistakaa yläpeukku, yhtä puuttuu, niin olisi 20 yläpeukkua. Et kai tämä lähetys on 20 yläpeukkua ansainnut, kun tänään on ollut rento aamulive unien tulkintaa ja tekoälyn jallittamista. Katja ei ole tollaiseen vielä törmännyt. Sä et osaa vänkätä, Katja, tarpeeksi. Sun pitää opetella vänkkäämään. Joo. Tekoäly ei kohta suostu enää tällä vänkkäyskanavalla puhumaan mitään. Miten Sari Korva nyt noin kerjää ahkerasti aamusta? Ai niin, mulla on muuten Ari Korva täällä tämmönen juttu. Katsotaanpa, mä näytän sulle. Tää on Ari Korva sulle semmonen juttu, niin ei tarvitse toisten lähetyksissä kerjätä, eli mistä tämä nyt sitten hakee eteen? Katsotaan, miten tämä nyt näyttää tässä. Eli nyt Ari Korva tarkkana kuin porkkana. Eli tässä on tämä linkki, mistä voi pistää kahvirahaa esimerkiksi. Eli toi on toi coffee.com.
Eli se on semmoinen, mistä voi laittaa kahvirahaa, jos haluaa tukea kanavaa tai Ari Korvalle viissu. Ari Korvan toki täytyy sinne tehdä itselleen itselleen tehdä toi juttu. Eli tämä on minun kahvirahasto. Eli laitetaan se tuohon video allekin toi coffee.com. Se on nimenomaan luotu tämmöisiä juttuja varten. Eli käyt sinne rekisteröitte Ari Korva Coffee-rahastoon sinne. Niin tota kautta voi pistää kahvirahaa, ei tarvitse mitään jäsenyksiä eikä muita semmoisia olla kanavalla, eikä mikä se nyt on se toinen, Supersatte. Tätä voi käyttää monessa muussakin paikassa, ettei ole pelkästään nämä lähetykset kotisivuilla ja jossain kirjoituksissa ja niin edespäin. Ari Korva, kun tämä on nimenomaan toi oikea paikka tolleen tehdä, ei mitään mobiilepäitä. Mutta tämmöinen neuvo sulle vaan tässä. Toi on mulla ollut käytössä TikTokissa, ei TikTokissa, kun no on se TikTokissa ja Kikissä ja täällä myöskin YouTubessa. Pitäisi aina muistaa laittaa se vähän videon alle toi. Mutta siitä nyt voi kahvirahaa laittaa, jos on tarvetta laittaa. Mun mielestä toi on erittäin hyvä systeemi. Ari Korvakin voisi vähän nähdä vaivaa, että mä olen sitä mieltä, että jos mä esimerkiksi kerjään tässä, niin mä laitan tuommoisen kahvirahastolinkin ja sit mä hommaan jäsenyydet ja muut, että mä en niin kuin erikseen käy toisten kanavalla kerjäämässä. Se on laiskan miehen systeemi, että pistäkää nyt mobiilepeihin mulle rahaa, että saa vissyä, niin se on laiskan miehen, ei viitti yhtään nähdä vaivaa. Eli kyllä täytyy hieman nähdä vaivaa, jos mennään kerjätä. Tuolla on kaupungin noita kerjäläisiäkin, niin nekin menee sinne istumaan pakkasella takapuolelle kylmään maahan, niin kyllä sekin on kovaa hommaa. Ei sekään ilmaiseksi tule. Täytyy sanoa näin. Katja sanoi, millaisessa viiveellä kautta saa rahaa. Sen pystyy itse määrittelemään, milloin sen ottaa käyttöön. Erittäin hyvä, mukava kuunnella tätä samalla kun maalaa seiniä. Ai sulla on se, mullakin pitäisi yksi pätkä maalata tänään, että mä taidan tänään ottaa asianeksi. Mä oon vähän nyt luistanut tuossa. Mulla on yksi maalaushomma, pitäisi viedä loppuun asti. Kesähän on hyvä aikaa. Ari Korva, sä oot käynyt itse ostaa. Teepä Ari Korva niin. Ja sitten tuosta linkistä pistät tietysti Rautarunnellekin kahvirahaa, niin tulee sekin hoidettu. Kun sä kerjäsit tässä äsken, niin nyt minä kerjään. Ja iso kahvi, Ari Korva, ei mitään eläkeläiskahvia. Erittäin hyvin sanottu ulkoseinä, okei. Joo. Kyllä se kesä on noita maalaushommia. Se on ihan... Siinä on se teippaaminen ja suojaaminen, se ilkeä. Siis maalaamisessa on teippaaminen, suojaus ja sitten se jälkien putsaus. Ne on ne ikävät hommat, mutta itse maalaaminen on kivaa, kun vetelee vaan menemään. Eli se on hauskaa.
Katja, mistä Sari nyt löysikin rahaa? niin, älä muut sano. Ai. Oho. Sehän voi olla Ari Korvan huumoriakin. Onnellinen mies voi keksiä omat huumorin aiheetkin, vaikea sanoa. Mutta jos on todellista, niin maailma on ihmeellinen paikka. Me ei voi muuta sanoa. Katja sanoo, Tari, maksetaanko taksia enää käteisellä juuri koskaan? Kyllä kai taksi vielä luulisin, että on käteisellä. Vanhoilla ihmisillä varsinkin, Katja, ei niillä ole korttejakaan käytössä, että mä luulen näin. Vanhat ihmiset on omalla tavalla viisaita, ne pitää sitä käteisvarantoa tallessa. Mä itsekin pitäisin kyllä käteistä tallessa, mutta mä oon valitettavasti semmoinen ihminen, jolla kaikki valuu taskuista. Mä en osaa, mulla ei niinku raha pysy yhtään. Et mä en tiedä mistä, onko mä niin saatana tyhmä vai eikö mä vaan arvosta rahaa, mutta mulla ei siis pysy rahaa yhtään. Eli jos mietitte, että ollaan puolesväli kuu ylitetty ja mulla on eläkepäivä, toi työeläke tulee 3. päivä, niin mulla on tällä hetkellä 27 € tilillä, että kyllä se on aika surkeeta toi mun rahan käyttö. Mä vaan en osaa käyttää sitä. Yksi on tänään maksanut käteisen. Joo, se on vaan näin, että mä en osaa tuota rahaa käyttää. En mä ikinä osannut ja omalla tavalla kun miettii sitä pentuna, kun ei sitä rahaa ikinä ollut ja ei siellä koulussa mitään talousoppia opetettu. Tai voi olla, että mä kattelin silloin ulkona, kun varikset lisääntyi ikkunasta, niin voi olla näinkin. Mutta ei ollut semmoista niin kuin pohjaa siihen rahan ajatteluun. Ja sitten kun oli töissä, niin se meni saman tien, mitä sai. Joskus meni etukäteen, eli esimerkiksi mopo ostettiin vähän ennen kuin tilipäivä oli ja niin edespäin. Ja periaatteessa aina kun tili tuli, niin se oli mennyt saman tien. Tämä oli sitä entisaikaa ja eikä se omalla tavalla ole siitä muuttunut. Että jotkut asiat on semmoisia, mitkä sitten väkisinkin pitää katsoa tarkemmin. Niin kuin, jos on vähän ylimääräistä, niin se menee saman tien. Mä en vaan osaa rahaa, mä en osaa käyttää rahaa. Sen takia mä en pelaa näitä peliautomaatteja, tai siis tuon netissä pelijuttuja sen takia, kun jos mä lähtisin siellä oikeasti pelaamaan, niin mulla menisi kaikki. En mä osaisi sitä lopettaa, niin silloin mä vaankin pelaan joskus muutamia 10 senteillä, muutamia 20 € joskus on laittanut, mutta joo, ei mulla semmoista pelihimoa ole, mutta mä en osaa käyttää rahaa. Katja, mulla on vuosia ollut Excel, missä on kaikki menot, tulot kuukausi. No mä arvasin jotenkin tämän. Katja, et yllättä. Mutta mä myönnän sen tosiaan, että mä oon täysin tämmöinen tuulihattu. Että mä oon niinku taiteilija, taivarannan maalari. Että ei toi raha on niinku sivuseikka. Se on kiva, että sitä on, että pystyy jotkut asiat tekemään, mutta mä en osaa sitä säilöä kyllä. Miettikää silloin, kun mä sain vuonna 90-luvun alussa sain tuon vakioveikkaus 100 000 markkaa. Niin miettikää, kun jos mä olisin ollut tämmöinen talousnero niin kuin Katja, niin mähän olisin rikas nykypäivänä, mutta kyllä se aika vihaisesti meni. Mä en edes muista kauan se kesti se raha, että kyllä se meni aika vihaisesti. Eli no tietysti tuli käyty ravintolassa ja matkustettu Espanjassa ja sitten semmoisia tarvikkeita hankittu, mille ei oikeasti tehnyt hevon helvetti, mutta oli kiva ostaa ja kyllä meni nopeasti. Katjat ulkolaisille nettikaisille saa kyllä helposti itseänsä taloudelliseen ahdinkoon. Kyllä saa Veikkauksen sivuillakin, kyllä sinnekin menee. No riippuu tietysti paljon rahaa, mutta kyllä normi-ihminen pystyy menettämään rahansa Veikkauksellekin. Ja sitten kun meillä on ollut näitä kaupan automaatteja, kyllä moni mummo ei eläkkeensä hakannut sinne.
odottaen sitä isoa voittoa. Noissa on jossain peleissä, kun on tuo kaupassa, niin niissä on semmoinen niin kuin arvotaan joku erikoispotti, mutta mä en tiedä, onko sitäkään ikinä kuka oikeasti saanut, vai onko se näitä samanlaisia kuin tämä Vesa Keskisen miljoona hauki, vai oliko se lohi, miljoona lohi, niin Vesa Keskinen sai kaupalle asiakkaita vuosikaudet pilkkikisoihin, kun siellä oli se miljoona kala, mitä ei varmaan ikinä edes laskettu tuonne veteen. Epäilen kyllä vahvasti sitäkin hommaa. Eiköhän se ollut pelkkä vedätys. Koska olisihan sen joku nyt sieltä saanut, kun siellä oli tuhansia pilkkijöitä, niin olisihan sen kalan joku sieltä saanut. Mutta eipä sitä kukaan nostanut. Mutta tämmöistä se on. Sitten siellä on miljoona Tivoli ja kaiken näköistä miljoonaa, niin se oli Keskisellä hyvä kyllä tuommoinen, sai ihmiset liikkumaan tuolla. Kahtisen palveluissa automaatista edes maksimivoitto. No ei se kovin paljon kyllä voi olla. Ei se voi olla. Jos se säiliö vetää jonkun 1,000–1,500 euroa, niin ei siitä sen paljon enemmän saa. Mutta netin kauttaan toki voi voittaa. Mutta voiko voittaa oikeasti on taas toinen asia. Mutta onhan se näin, että kyllä meitä aina koijataan. Katsotaan, Keskinen enää pitää sitä pilkkikisaa ainakaan mainostellut. Ei ole varmaan pitänyt, kyllä se loppuaikoina. Olisiko siinä tullut, että ne rupesi liikaa kyselemään, että missä se miljoonakala on? Periaatteessa sehän pitäisi ottaa kilpailujakeen pois, jos ei sitä kukaan saa. Ja sitten sitä ei ole jälkikäteenkään kukaan saanut verkkoa eikä muu. Niin kyllä mä pidän itse sitä kyllä vilpillisenä toimintana, mutta enää mä totuutta tietenkään tiedä. Mutta onko rehellistä kauppiasta olemassa tai rehellistä taksikuskia Arikorva? Onko niitä edes olemassa vai onko ne vaan urbaaneja legendoja? Mutta mä taidan tästä vetäytyä päivän seikkailuihin ja tämä oli tämmöinen pientä live-taukoa edeltävä live-lähetys, eli tässä nyt on puitu sitä sun tätä, ja tää oli aika hauskaa teidän kanssa, ja jatketaan sitten liveä taas jossain kohti, että 8 sekuntia minimissään on tauko, mutta muuten en osaa kyllä sanoa, että sitten kun siltä tuntuu, mutta katsotaan nyt. Ei tässä mitään dramaattista ole sattunut eikä muuta, mutta jotenkin kun mulla oli kova setti tässä jalkapallopelejä, kun on katsottu, niin aika paljon livejä on tehnyt nyt, että on hyvä vetää vähän henkeä. Katsotaan, jos no joo, ei tämän kanavan taso ei kyllä nouse, se on selkeää, mutta ehkä se pieni tauko tuo jotain lisää tähän tai sitten ei tuo. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavaa päivän ja viikon jatkoa.